pääsin nostaa ja suutelen kuppia. Ei mulla sanoja. Ei vittu, ei mulla ole sanoja. Mulla ei ääntä. Mulla ei sanoja. Taakaa bileet. Stanley Cup is ours, baby. It's coming to Tunnel Force, baby. Huh. Tervetuloa j parkilla YouTube-kanavalle jaksoon numero 82. Joku voi ihmetellä, miten niin 82 edellinen jakso tuossa videoiden alla lukee, että 80, mihin se jakso 81 jäi välistä, ei mihinkään, siinä välitäppä, missä on live, niin live meni viime jakso 81, mahtava live teidän kanssa, kiva höpötellä, niin muistakaa katsoa tätä live myös jälkikäteen viime jaksossa, mietittiin, äh, käytiin vähän vielä linea läpi, mutta mietittiin nyt, kun ensi vuonna on se neljän joukkueen turnaus, että jos siinä olisi tuonutkin jengin Euroopasta, olisi tehnyt taas, alle 24-vuotiaiden Pohjois-Amerikan joukkueen, niin kuin oli viime World Cupissa, niin miltä nämä joukkueet näyttäisi, ja saataisiin kun mahtuun tuohon neljän maan turnaukseen, niin me kattoo mitä me teidän katsojien kanssa luotiin chatissa viime kerralla, niin se löytyy sieltä. Pelipaidat taas vaihtunut taustalla, uutta jaksoa tänään on 2020 vuoden Avalancen ulkoilmapeli, vähän geäriä päällä itselläni, ja tässä sitä nyt taas sitten ollaan. Muistuta heti alkuun tämän videon alle, kommentoikaa videon alle vaikka arvonta, niin ootte mukana arvonnassa, jossa arvotaan Coloradon lippis Nathan McKinnonin nimikirjoituksella. Onks se just tämä vai toinen versio lippiks, en vielä tiedä, mutta tää oli tässä nyt nähtävillä, niin mä pistän sen tähän, kommentoikaa arvonta. Ja muistakaa nyt, mua on harmittaa, kun joku voittaa, sitä pitää arvoillakin toiselle, niin mä suoritan arvonnan, mutta sun pitää muutama asia tehdä tänne suuntaan. Tykkää videosta, kommentoi se arvonta ja tilaa kanava, se on tässä se painike jossain tässä. Tilaat kanava, niin mä katson, että no ehdot on täyttynyt, se joka arvona voittaa ja se saa sitten tuon palkinnon itselleen, niin osallistukaa NHL.pysin kärkimiehen ainakin juuri tänään. Lippiksen arvonta hänen nimikirjoituksella, niin mahtava palkinto jollekin teille. Mä tykkään tuoda teille kamaa. Kuulostaa pahalta, tykkään tuoda teille kamaa. Tykkään tuoda näitä tuotepalkintoja arpoa teille. Miksi mä pitäisin kaikkia itselläni? On kiva jakaa muille sitä iloa, niin osallistu arvontaan. Tosiaan videon alle arvonta, tykkää tilaa, niin oot mukana tossa. Pakko sanoa heti tai mä unohdan. Muuten jaksosta Ollaan käyty paljon trade deadlinea ja kaikkea läpi. Tämä jakso, kun tulee pihalle, niin mä oon toivottavasti jo reissun päällä, eli nyt tulee pieni väli näiden videojen välillä, ihan sen takia, että mä lähden reissuun tuonne Jenkkeen, jos kaikki vaan menee hyvin. Mä teen sieltä taas sitä v videoita eli mitä tein viime vuonnakin, että millaista, siellä on, millaista on peleissä, pihante the ja niin poispäin, niin mä kuvailen siellä, ne tulee YouTubeen totta kai, mutta nyt on pieni väli näissä jaksoissa, niin mä mietin, että mitä me voitaisiin tähän tehdä. Me ei ole pitkä aikaan käyty tätä tämän kauden runkosarjan palkitokisaa läpi, niin mä ajattelin, että käydään nyt. Nyt ei enää pelejä jäljellä, kun pyöreästi 15 runkosarjan peliä jokaisella, niin voidaan vähän katsoa, missä tämä palkitokisa menee. Joten ei auta mitään muuta kuin nyt. Tähän väliin pudottaa kiekko jäähän ja let's mennä. Täällä on totta kai nyt Crispy Bear päädynä Celsius, ei ole maksettu mainos. Toimittelee mukavasti. Niin mä ajattelin, että käydään vähän näitä saa läpi. Tosiaan mä menen sen tiedon mukaan nyt, mikä mulla on tänään. Mä en tiedä, julkaiseksi mä tämän videon huomenna, ylihuomenna vai koska. Sillä välin joku on tehnyt seitsemän pistettä, niin älkää tulko nyt huutaa mulle, että miten sä voit laittaa ton pelaaja ton ohi, kun se meni niin just pistepörssiä jonkun ohi, niin antaa nyt vähän siimaa. Mä lähden reissuun, mä reissun päätä laittaa jakson pihalle. Nää pelaa joka yö, pisteet vaihtuu ja kaikki, joka vaikuttaa paljon. Niin antakaa vähän armoa sen suhteen, mä menen sillä, mikä mulla on tänään. Osassa palkinnoissa viikat 15 peliä ei tule vaikuttaa mitään, osissa tulee vaikuttaa, niin mennään kurkkaan. Reissua varten kannattaa ottaa ne on Instagram, Instagram haltuun, mä pistän sinne totta kai storya, mitä siellä nyt päivittäin tapahtuu, niin ottakaa se haltuun, ilman muuta suosittelen. Sinne tulee paljon reissusta, kontenttia ja muutenkin lätkästä. On TikTokki, mihin tulee kans videoita, niin somet haltuun, ne kekä somee kiinnostaa ja pyörii siellä. Mutta hypätään tähän palkinnokisaan, me käytiin joskus syksyn alussa läpi tätä, Silloin mulla ei Georgivi vielä ehdokas vesinapalkintoon, ei ole ihan enää. Tänään on pieni kevyt roppi tullut. siinä. Meillä on hetkeen käytiin, niin mä ajattelin, että nyt voitaisiin käydä vähän tätä palkitokisaa läpi kertaa. Sitten kausi lähentyy, lähentyy loppua runkosarjan osalta. Alkaa playerit, tehdään playeriasetelmia ja niin poispäin. Niin käydään nyt tähän väliin vähän, että miltä nämä palkitokisa näyttää ja mihin on menossa. Pistetään homma käyntiin, pyöräytetään tässä. Aloitetaan ekana tästä vuoden GM-palkinnosta. Hyviä vaihtoehtoja on paljon. Mä, toi Kevin Chevel ei ole väärin, jos voittaa, teki huikean dupuaskaupan kaupan sai hieno vastineen, Nyt hankki ton Toffoli ja Monahaniin, niin hyviä liikkeitä tehnyt tuonne Winnipekkiin. Bill Cito, tehnyt myös hyviä vaihtoehtoja parin vuoden ajan. Vähän tähän listalle merkitty mustaksi hevoseksi. Mun mielestä olisi hyvä ratkaisu. Matt Farland teki rohkeita ratkaisuja koloron puolella. Kesällä ne otti sinne Ryan Johansen ja Tuomas Tatari, okei, molemmat ei osunut, mutta tuli rohkeutta, tuli Miles Wood ja tuli roskolton ja tuli kumppaneita. Nyt siirtoajalla ajalla Byrami kaupaksi Mittelstart sisään, äh, mitäs muuta se tuli Sean Walkerin filistä. Eli paljon tehnyt liikkeitä, niin mä, mä tykkään mitä hän on myös tehnyt. Et katsotaan miten tämä GamePalakin menee. menee. Tämä on vähän aina semmonen, tämä ei välttämättä ole sen kauden parhaalle, vaan tämä on semmoinen, että joka on tehnyt useamman kauden jo hyvää tai joukkue on sattunut menestyä. Oliko se yksi vuosi, kun tämä, mikä tämä Islandersin Lula Morello voitti se, tekikö se kauden aikana yhtään treidiä eikä mitään, vähän niin kuin, että ei se tradeien määrä tietenkään pidä olla. Siellä voi olla vaikka painoarvona, että onko kasvattanut omista juniorista hyvin, varannut pelaajia hyvin, mutta välillä tuntuu, että tämä palkinto ei jaata sen pohjalta, että miten hyvin se GM on oikeasti tehnyt työtä, vaan sillä että jos joku menestyy yhtäkkiä hyvin ja vetää hyvän kauden, menee playereihin, niin se on vuoden GM. Vaikka se ei tehnyt mitään. Tämä mä en oikein, tää on vähän semmonen hämyinen palkinto mulle. Pääpalkinto, kun mennään, pä pääpalkinto. päävalmentajan palkinto, se on mulle mun mielestä vähän semmonen väsynyt palkinto. Tietyllä tapauksella on aina usein se, että se, joka jengi ei ole arvioitu kauden alussa playereihin mukaan, meneekin playereihin, niin nyt se päävalmentaja on ihan joku messias ja voittaa sen palkin. Mä en voi ymmärtää sitä, että Miksi on aika usein näin? Okei, viime vuonna Postoni pelasi huippukauden, niin pitikin olla, mutta se on tosi monta kertaa sillä että se, joka vetää ylihyvän kauden, fine, saat vuoden paras valmentaja. Ei niin pitäisi mennä kuitenkaan. Mutta katsotaan, mitä ehdokkaita tähän on lyöty. James Adams Trophy, eli paras päävalmentaja. Esimerkiksi viime vuonna Postoni kaveri voitti, mutta olisi ihan hyvin voinut ottaa Devilsin Lindy Raffinkin. Ne pelasivat ylihyvän kauden, mutta se Postoni oli vähän liian hyvä. Mutta se antoi hyvän merkin, että jos vuonna oltaisiin Lindy Raffi palkittu, kun nyt se meni player, he Nyt sä oot paras valmentaja. No tänä vuonna ne on sakannut ihan niin mikä se totuus on? Että se yhtäkkiä voi olla huonoja valmentaja. Niin se on tyhmä palkita. Esimerkiksi viime vuonna Lindy Raff olisi saanut yhden vuoden huipun takia vuoden, palakin vuoden valmentajapalkinnon, ja tänä vuonna se olisi ihan hirveä ja saa potkut. Niin, jotenkin tätä pitäisi vähän muuttaa. En mä tiedä miten, mutta jotenkin. Mutta tässä listalla nyt on Rick Togettia on nostettu tässä, John Tortorella, Paul Morris. Mä en ehkä ton, ton mä tuota Paul Morrisia nostaisi tonne kerta. Florilla on niin hyvä nippu, mutta toi, toi, Andrew Brunette mun mielestä tehnyt Nashvillessä huipputyötä. Viime vuonna oli Flor äh Floridassa. viime vuonna oli New Jerseyssä ja ne pelasivat siellä apuvalmentajana, nyt Nashvilleen. Meillä on tosi hienosti vielä jengi pudotuspeleihin, mitä kukaan ei oikein odottanut. Sama Tortorella Filistä, niin ehkä noin kaksi mä ottaisin nyt enemmän siihen vuoden valmentajapalkintoon kuin joku Rick Toget ja Vancouveri, jossa on vaan kaikilla ollut tänä vuonna niinku huippukausi. Niin mä enemmän nostan arvoa Tortorella ja Andrew Brunetelle, joka on tosi heikoista jengeistä nyt repynyt jotain irti, niin joku tuommoinen olisi mun mielestä ehkä parempi. Mennään GMstä ja päävalmentajasta eteenpäin, Odotettiin ne tuohon niinku alta pois ja mennään vuoden tulokaspalkintoon. Tämä nyt on kanssa aika selkeä peli, ei tässä mitään. Tähän on muutama eri listaus tehty. Yhdessä listassa on Pedari kärjessä, Faber toinen, Connor Cherry kolmas, Dimitri Vorokov on mutta ei tässä kahta rahaa. Connor Pedard on ollut vaikeita jaksoja, kuten nuorilla pitää ollakin, jotta voi kasvaa. On ollut tosi kamala omaan päähän. Liikan yksi huonoimmista plus-minustilastoista on ollut erittäin heikko omaan päähän, ihan junnumaista höntyilyä mutta tuossa Chicago jengissä teet lähes piste per peli, kun ketään ei ole ympärillä, koriperit lähti pois, Taylor Hall ei joka ollut siinä, sun muuta, niin ihan tajuttoman kova suoritus. Okei, ne 4-50 maalin puheet kauden alussa, kun moni haki, että se pitää olla se raja, niin mun mielestä tuossa jengissä ei mitään järkeä, että miksi me lyödään 4-50 maalin tarkettaja tuommoiselle pelaajalle nuori jätkä, jengi on ihan hirveä, niin ei se nyt semmoista määrää tule tekemään. Ikävä kyllä, ei nyt, junnusarjoista niin vaan tulla NHL ja tehdä maailman parhaille veskaille tosta vaan 4-50 maali. Et vähän pitäisi alentaa niitä odotuksia, se tulee tekemään sen, mutta ei tarvitse tulokaskaudella tehdä sitä. Mä sanoin silloin, että kauden alussa 25 maalia, 50 pistettä olisi jo huikea suoritus. No se tulee ylittää sen, se on varmaan rikkonutkin sen jo. Niin tota, ei ole 25 maalia varmaan ihan nakuttanut vielä, mutta se 50 pistettä ei ole mennyt rikki, niin se tulee, se tulee nakuttaa ne poikki, et se huippukausi on joka tapauksessa. Selvä kakkonen mulla on muun muassa toi Brock Faberi. Oisin jopa nostanut ykköseksi, mutta toi Pedadi on pelannut niin hyvän kauden, mutta toi Brock Faberi ei tosta paljon huonommaksi jää. Jollakin listalla Conor on kärki, Faber on kakkonen, Piotr Kostikov on kolmannen, Luke Hughes nelonen, että toi, toi kaksikko on niin erossa muista, että ei muita miettiä, että se on Conor tai Brock Faber ja voittaja tulee olemaan Conor siitä ei kahta rahaa. Mutta käydään tätä kaksikkoa vähän läpi. Tässä on pistepörssi eikä tulokkaiden osalta Konoperar johtaa 54 peliä juuri tänään kuvattaessa, 54 peliä 53 pistettä, eli se 25 maali on lähellä jo, 50 pistettä on jo rikottu, ihan huikea suoritus, miinus 37, totta kai ihan katastrofilaisen hirveä lukema. Brock Weber puolustajana toisiksi paras tulokkaiden pistepöissä, 68 peliä, 38 pistettä, plus minus plus kutonen, pelaa hirveitä minuutteja se on ollut aivan loistava tuolla Minnesotassa. Marko Rossi Minnesotan kanssa sentteri, 35 pistettä, Luke Hughes 3-3, mutta miinus 2-2. Ei ollut mun mielestä hyvä kausi Luke Hughesilta. Odotin enemmän, mutta tota, puolustaja, tulokas kausi, niin se ottaa aikansa. Loukon kuuli 32 pistettä, Vorokkovi 31, Evangelista 31, Jerry 29, Ritke Forrester 29 ja Adam teli 27. Mulle toi on aina Ritke Forrester, mä en pysty muuta sanoa. Verrataan vähän Feiperiä ja Pedadia, miten niiden kausi on mennyt. Pedadi tulee tämän palkinnon voittaa, mutta onko siellä Feiperillä mitään jakoa? Tässä vähän syvää dataa, nyt taas ne, ketkä kuuntelee, niin voi olla vähän haastavampaa, ne, ketkä katsoo välityksellä, niin, niin, niin näette kuvista ehkä paljon enemmän. Pedadin korsi on 44 pinnaa, Feiperin 47, eli molemmilla on se, että laukauksia on enemmän tullut omiin kuin vastustajan päähän, kun tuo on alle 50 pinnaa. Maali odottama Pedadilla 35 pinnaa, eli se on tosi tappiollista kiekkoa. Ei kun anteeksi, ää, ei maali odottama, vaan maalimäärät. Et kun katsotaan, nämä kaikki arvot on tasakentällisin, niin 37 maali on mennyt vastustajan päähän omiin 67, eli 35 pinnaa on tuo Pedaanin maali, maalimäärien suhde, kun Faberilla se on 53. Eli tasakentällisin feiperin ollessa jäällä, totta kai joukkue on parempi, mutta enemmän tulee vaan maaleja vastustajan päähän kuin omiin. Hirveä ero, 53-35 pinnaa. Maali odottama paperilla 50 pinnaa, eli just 50 pinnasta kiekkoa. Pedaria on 40 pinnasta, eli ei hirveän voitollista jääkiekkoa pelata, että maalimäärät 35 pinnaa on se suhde, maali odottama 40 pinnaa. Joukkue on heikko, mutta ei, ei nämä numerokka hirveän kaksi vielä ole. Vaarallista maalipaikkaa, kun katsotaan alimmalta riviltä, 51 pinnasesti, vähän enemmän vaarallisia maalipaikkoja tasakentällisiin vastustajan päähän kuin omiin, Pedalilla se on 40 pinna, eli selkeästi enemmän tulee omiin volyymiin ja vaarallisia maalipaikkoja kuin vastustajan päähän. Mikä on ymmärrettävää, tuo jengi on niin hirveä, niin ei sillä voi olla mitään 60 pinnaa. Katsotaan muita tilastoja vähän lisää. Tässä on laukauksia, tässä me nyt ei verrata, kuin pakkia hyökkää ja kyseessä, mutta näette vähän. Laukauksia maalia kohti Pedalilla on 166 kertaa, tehnyt 21 maalia, laukausprosentti on 12 näette tuosta kartalta, että mistä hän ampuu laukauksia. Tosi paljon tulee parhaammalta maalintekosektorilta, että se on mun mielestä peräältä tosi hyvä, että se pääsee tonne. 36 laukausta ihan maalineesta, sitten tuosta seuraavalta maalintekosektorilta aloituspisteiden kohdalta ja sitten keskelle, niin hirveä määrä kuteja tosi vähän tulee kaukaa viivasta tai pienistä kulmista, eli pääsee hyvin maalintekosektoreille. Brock Faberilta turha katteellaan pakkien laukaukset on, mistä on, tulee paljon viivasta kuteja. Perädin maalit, kun katsotaan, näette tuossa kartalla, niin mistä ne on tullut. Aika sieltä, mistä äsken nähtiin, että ampuu eniten, eli parhaimmalta maalintekosektorilta. Ei tule maaleja laitojen lähettyviltä tai viivasta, vaan parhaimmalta maalintekosektorilta se on noin maalit tehnyt. Laukaisuprosenttia näette eri alueelta, niin tässä näette, että hyvällä prosentilla toi perädin näköjään tykkää tulla vasemmalta laidasta sisään ja sieltä ampua. 24 pinnaa laukaisuprosentti, kun vastaava alue oikealta laidalta on 3,1. Eli raidin kaverina vasemmalta sisään ampuuko se takaa yläseen sitten, mutta oikealta puolelta vaan 3,1 tuo on laukaisuprosentti, eli siinä on vähän ero. Katsotaan, kuinka paljon nämä viettää aikaa eri, eri hyökkäysalueilla tai pelialueilla. Pedanin peliajasta 42 pinnaa menee hyökkäysalueella, 7 pinnaa keskialueella ja 39 pinnaa omissa. Vastaavasti Paperi 40 pinnaa hyökkäyspäässä 16,9 ja 42 omissa, eli laitetaan aika rohkeasti myös oman pään aloituksiin. Katsotaan vähän lisää tilastoja näiltä kahdelta. Connor Pedat, okei, ei vielä päivittynyt tänään kuvat viime yön tilastoihin, mutta ei se haittaa. Tässä lukee, että 20 maalia, mutta on tehnyt 21 maalia, syöttöjä 31, no on tehnyt 32 syöttöä, pisteitä vähän yli 50, 53, ykkössyöttöjä 24 ja kakkosyöttöjä vaan 7. Eli aika hyvin on pystynyt tekemään peliä, että 31 syötöstä tämän listan mukaan 24 on ykkössyöttöjä. Jää ajasta 32 pinnaa pedaadi käyttää, laukausprosentti 20,3, eli sielläkin on vielä vara parantaa. Laukausumäärit kun vähän nousee, laukausprosentti nousee, niin toi on automaattisesti semmoinen 40 maalin mies ilman muuta. Nyt ei tule olemaan tällä kaudella missään nimessä, mutta tulevilla kausilla. Tuo laukaisuprosentti sinne 18 7 pinnaa, laukaisumäärät ylemmäksi, niin varmaan 40 maalin rikkoja ja 50 maalin rikkoja. Brock Faberillä 6 maalia, 32 syöttöä, 38 pistettä, 41 pinnaa jääajasta. Hän on jäällä, eli saa tosi paljon. Saa tosi paljon jääkää Brock tulokaspuolusta tulokaspuolustaja. Ihan mahtava homma. Pedanista voisin vielä sanoa sen verran, että jos olet tehnyt 53 pistettä, niin 53 pisteestä 35 on tehty tasakentällisi. Se on tosi kova suoritus kanssa. Maaleista hän on tehnyt 21 maalia, 18 tasakentällisi. Se on pedadi mun mielestä loistava luku, että 21 maalia tehnyt 18 an tasakentällisi. Vaan kolme ylivoimalla. Et miettikää, että ohon, kun ylivoimalle vähän parempaa osaamista, peli liikkuu, haetaan hänestä paikkaa, niin kuinka paljon ne maalimäärät nyt tulee nousemaan, että jos sä oot nyt tehnyt jo 18 maalia tasakentällisiin, vaan kolme ylivoimalla. Tohon se 10-15 niin se on joka kausi se hakkaa sen 40 plus maali. Ihan tehojen puolesta loistava kausi. Katsotaan muita arvoja. Pedar ja Paperi vierekkäin. Pedarilla 42 kiekonriistoa, menetyksiä 44, eli ihan 50-50. Brock -50. Faberillä 9 riistoa, luovutuksia, kiekon menetyksiä 30, eli Brock Faber on tosi vähän riistänyt, kun vertaa taas, mitä se on kärkipakella, tulee tuossa myöhemmin jakson aikana, niin voidaan verrata silloin, mutta Brock Faber on vain yhdeksän kiekon riistoa, 30 kiekon menetystä. Pedaadista vähän lisää tietoa, 319 laukasyritystä on ollut kaiken kaikkiaan, 163 on mennyt maalia kohti, 75 on maalin ohi, 81 on blokattu, 16 laukasta on ollut vaarallisimmalta maalintekosektorilta eli ihan parhaimmalta sota-alueelta, medium -paikolta 42 mennyt näköjään, ja pienen maali, tai todennäköisyyden maalipaikalta 180 kutia, eli aika paljon ampuu myös niin vähän sieltä täältä, eli kun vaan paikka on, niin ammutaan kiekkoa maalille. Heidän pelaajakorttia on kiva katsoa tässä vaiheessa, kun tulokas kausi, niin on saatu vähän dataa alle, käydään pedaadi vaikka ensiksi. Hänen maalipaikkoon luonti 61 pinna, eli nolla on se että sä kuulut huonoimpaan yhteen pinnaan liikaa muihin hyökkäjiin verrattaessa, sata saat sä oot paras. Eli tämä on tasakentällisen. Kuinka hyvä sä oot luomaan maalipaikkoja omille ketjukavereille. Jos on sata sä kuulut NHL hyökkäistä parhaimpaan yhteen prosenttiin, jos on nolla pinnaa, huonoimpaan yhteen prosenttiin ja kaikki muut on sillä väliltä. Pedaadilla se on 61 pinna, eli parhaimpaan 40 pinnaa NHL hyökkäistä luomaan maalipaikkoja omille varmasti tulee nousevia vuosien aikana, kun joukkuekaveri parantuu ja hänen peli parantuu. Maalipaikkojen esto omiin yksi pinna, eli hän on ihan katastrofi omassa päässä. Se on nähty moneen kertaan. Mä oon someen laittanut klippejä siitä, kun se hukkaa vastustajaa ja ei yhtään pää käynyt, missä se oma mies on. Oma mies hiipii takatuolla päällä laittaa kiekon sisään, eli tosi heikko omaa päähän, mutta nuori jätkä, annetaan aikaa. Ylivoima 84 pinnaa, viimeistely 93 pinnaa, maalit 98 pinnaa, ykkössyötöt 68, jäähyt 96, eli ottaa tosi vähän jäähyjä versus mitä häntä vastaan rikotaan. Ketjukaverin taso 78 ja vastustajan taso 76, eli samantasoisia vastustajia vastaan on pelannut. Eli aika hyvin varmaan Chicago yrittää kotipeleissä niin peluttaa häntä vähän heikompia vastustajia vastaan. Ainakin Colorado-peleissä on huomannut, että ei ikinä tullut jäällä kotipelissä esimerkiksi McKinnonia ja rantaisia kumppaneita vastaan. Mikä on ihan fiksua. Kiva edes nähdä niiden yhteenotto, mutta nyt ei nähdä. Brock Faberin pelaajakortti. Maalipaikko on luonti 59 pinnaa. Esto omin 66. Loistava luku. Kuitenkin puhutaan tulokaspuolustajasta. Ylivoima 57, alivoima 14. Tulee varmasti Petraantuu. Maalejan turha katto pakkien osalta. Joku tekee joku kausi suonepetokaudella 20 maalia ja ensi kaudella se on kaksi maalia, niin ihan turha keskittyä niihin. Ykkös 90 pinnaa on loistava, jäähyt 60 pinnaa. Ketjukaverin taso 97 pinnaa totta kai auttaa, kun vastustajan 82, eli pelaa ykkösketjun takana, niin se varmasti auttaa tosi paljon Brock Täytyy muistaa pedalin tapauksen myös se, että hänen ei ole varmaan tarvinnut ihan hirveästi junnuvuosina keskittyä siihen puolustuspelaamiseen. Hän on ollut niin iso talentti, potentiaali. Hän on varmaan voinut keskittyä paljon enemmän siihen hyökkäyspeliin kuin että nyt tehdään susta kokonaisvaltainen pelaaja. Nyt kun ei tarvinnut puolusta, tuut hyppäät suoraan NHLään, niin oho, se mun mies menikin tuolla en mä huomannut. Pitää antaa aikaa hänelle. Mä oon antanut runtua hänelle Instagramin puolella kauden aikana, hänen näistä oman pään peleistä ja ratkaisusta, mitä on tehnyt. Niin kuin pitääkin. Mua harmittaa se, kun media aina vaan näyttää ne hienot highlightit, kolmeen pelin ei tule maaleja, ei kuulu mitään pedadin pelistä, ei mitään. Sitten tulee pari maalia, niin vau, wow, taas media räjähtää, että vau, wow, kuinka hieno pelaaja. Pitäisi antaa ne hyvät ja huonot, missä voi kehittyä, missä on loistava ja niin poispäin. Mutta pitää antaa siimaa hänelle selkeä ykkösvaihtoehto ja tulee voittaa ton Kalderin, ei siinä mitään, piste per peli Chikakossa hattua päästä. Loistava kausi hyökkäyssuuntaan, mutta se halusin vielä sanoa. Mennään eteenpäin. Nyt on käyty ne gm ja päävalmentajat, tulokkaat, ne on aika selkeitä. Otetaan yksi selkeä vielä, mutta käydään silti se perusteellisesti läpi. Mennään selkeä palkinto eli paras puolustava hyökkäjä. Tässähän kärki hepposen, hevosena tällä hetkellä. Suomi ja Tampereen sisärata Alexander Parkov ei kahta rahaa, Jordan Staalia sinne on nostettu, jossakin listalla Sam Reinhardt ja Auston Matthewsia. vähän eri vaihtoehtoja on nostettu. Joku on mullekin laittanut viestiä, että miten Nico Hissier, New Jersey tai Eriksson Ek Minnesota. Joo, ihan hyviä nimiä ei siinä mitään, mutta joukkueet ei myössä playereihin, niin ei sieltä ikävä kyllä selkeä voittaja ikinä tuu. Robert Thomasia on nostettu myös esille, se on hyvä ehdotus. Mutta kun mä kattelin noita kärkiehdokkaita ja vertasin niihin, niin ei ole ehkä niin hyvä kausi kuin muutamalla muulla. Mutta Robert Thomas, semmoinen shoutoutti hänelle, että on pelannut seintuissa hyvän kauden. Voisi olla selkeä keskustelussa mukana. Ei ehkä top kolmosessa, mutta top 5, top kuudessa kyllä. Että se oli joltain hyvä, hyvä heitto. Käydään vähän selkeä trofiehdokkaita läpi ja katsotaan. Mä nostan muutaman pelaajan esille sen, niin voidaan vähän nähdä, että kuka sen palkinnon pitäisi voittaa. Avataan tähän eka vähän ketjutasolla, mitkä on ollut parhaat hyökkäysketjut. Mä käyn tosi usein näitä läpi. Sunnuntaisin aina Instagramin puolella mä teen sen syvädata. Äh, tavallaan kerään syvästä datasta joukkueen ja pelaajakohtaiset tietoa ja pistän Instagram storeihin, niin jengi tykkää niitä katsella, niin käydään kerrankin täällä puolella. Niin parhaat hyökkäysketjut tasakentällisin tällä hetkellä NHL on tässä. Top 7. Kärjessä Haiman, McDavid, Nugent, Hopkins. Pelannut melkein 400 minuuttia yhdessä. Heidän x eli maali odottamaan melkein 69 pinnaa, eli ihan mahtava. Yli 50 pinnasta voitollista kiekkoa, niin heillä on 69 pinnaa. Huomaatte, että siellä on neljä Jordan Stalin kentällä on 61 pinnat, melkein 10 pinnaa eroa jo neljän parhaan välillä. Mitä se on, sitten, käydään kaikki hyökkäysketjut käytäisiin läpi? Heidän toi maali odottama per 60 minuuttia vastustajan vähän ujot 4,5 maalia per peli ja omiin kaksi maalia. Eli tosi hyvää kiekkoa, eli jos maali odottama 4,5 maalia vastustajan päähän ja kaksi omiin, niin aika hyvin pitkällä juoksulla voitat peliä. Eli hirveän hyvää kiekkoa on pelannut tuo Haiman, McDavid, Nugent Hopkins. Kakkosena on, mikä joku mainitsi, Eriksson Ek, Pouldi, Eriksson Ek, toi Kaprizovi. 62 pinnasta kiekkoa, hyviä, hyvää hekin pelaa. Kahden tuntumassa toi maali odottama omiin, tilanteiden pohjalta, mitä heille tulee, ja vastustajan päähän 3,6 maali. Sitten tulee kaksi mielenkiintoista ketjua. Martin Uxtall, Fast, Martin Uxtall ja Jarvis. Tästä on hyvä huomata, että ihan sama, kuka se kolmas lenkki on, niin tuo Karolanan kolmosketju on tosi kova. Martin Uxtall pelaa loistavaa kiakkoa tämä on hyvä merkki heille, kun mennään playereihin. 62-61 pinnasta kiekkoa, ihan sama kumpi tuolla laidassa. Okei, maali odottama vastustajan päähän ei niin kova kuin ja kumppaneilla, se on 2,8-2,6 maalia per 60 minuuttia, mutta omiin vaan 1,6-1,7 maalia, niin pitkä se juoksu voitat aika kivasti peleä, jos sun kolmosketju pystyy noin hyvää kiekkoa pelaan, että odottama omi on 1,7 maalia per peli, niin se on loistava. Viidentenä tulee Suomi, miksi Parkkovi on kärjessä, niin Reinhard Parkov Rodriguez, 61 pinnasta lähestulkoon kiekkoa pelaa, Odottamaan vastustajan vähän kolme maalia omiin 1,9 ihan loistavaa. Sitten siellä Joshua bluger Garland Vancouverista ja Mordano vielä Losista. Niin tästä me nähdään suoraan muutama kärkiehdokas, mitä Mä Tuun ehdottaa. Jordan Stalin on yksi vaihtoehto, Parkkovi on yksi ehto ja Conor McDavid on yksi ehto. Mä kävin jo TikTokin puolella, miksi, mutta me käydään tänään vielä tässä jaksossa lisää. Katsotaan sitten. 5-5 äh, pelissä, mikä on pistepörssi. Eli otetaan ylivoimat, erikoistilanteet pois, tasakentällisin, mikä on pistepörssi tällä hetkellä. Kärjessä on juuri tänään tätä kuvattaessa Neitä McKinnon, 30, 32, 68 pelin, 32 maalia, 42 syöttöä, 74 pistettä. McDavid, tasakentällisin, 70 pistettä. Mä en ymmärrä, miksei hirveän moni on nostanut Cormac Davidia jopa selkeä trofehdokkaaksi. Jos me mietitään, että heidän ketju pelaa tasolla koko NHL on parasta kiekkoa. Okei, odottama omiin ei ole pienin, mutta se hyökkäyspään anti ja oman pään anti on parasta. Heidän erotus on paras tällä hetkellä. Mä tasakentällisin asekentällisin kolmanneksi eniten pistetä koko NHL. No on hyviä arvoja alkaa rakentaa hänen selketrofehdokkuutaan. Ei elä pelkästään ylivoimapisteistä kolmanneksi eniten pisteitä tasakentällisiin. Ja ketju on liikan paras. Hän johtaa sitä. Otti joukkueen reppuselään syksyllä ja nostanut sieltä runkosarjan pohjalta selkeäksi playoff-joukkueeksi. Ottakaa mieleen, McDavid. Mitäs muuta? Moni on nostanut Oston Matthewsia tässä esille, sama homma hänellä. 65 peliin, 40 maalia tasakentällisiin, 57 tehopistettä. Viidenneksi niiden pisteitä tasakentällisiin. Okei, selkeä trofi ei ole vaan pisteiden teko, mutta niillä on jonkun verran arvoa. Niin jos nämä aina ennen vähän enemmän ylivoimapisteistä henkittäneet, että McDavid ja Matthews on tehnyt kolmanneksi tai viidenneksi eniten pisteitä tasakentällisiin, niin kyllähän meidän pitää alkaa ottaa tuommoisia nimiä myös sinne selketrof keskusteluun Mikko Rantasta löytyy, J.T. Miller, Dry ja niin poispäin. Sidney Crosby siellä 13 vies hienoa kiekkoa tasakentällisi. Lähetään nyt neljää pelaajaa, mikä on mun mielestä ne selketrofi ehdokkaat, mun mielestä. lähdetään niitä vähän vertaan keskenään. Otetaan ensiksi pariksi Parkov ja Jordan Star. Nähdään tässä, että Jordan Star ja Alexander Parkovi syvä data – Jordan Stalin maalit, tai korsi on 62 pinnaa, Aleksinen Parkoilla 58 pinnaa. Eli kuinka paljon suhteessa enemmän kuin hän on jäällä, laukauksia tulee vastustajan päähän kuin omiin, staalilla 62 pinnaa, vastustajan päähän Parkovilla 58 pinnaa. Maalit vastaavasti, tässä alkaa näkyä se, että Staali pelaa kolmosketjua, tehdyt maalit 30 tasakentällisiin, päästetty 43, suhde on 41 pinnaa. Parkkovilla vastaavasti tasakentällisin murskaa tässä Staalin. 54 maalia tasakentällisin, kun hän on jäällä, omiin 27, prosentti on 66. Eli ihan huikeata kiekkoa. Tasakentällisin 66-pinnasta kiekkoa versus Stalin 41. Tämä kippaa jo paljon sen parkkovineille tän tämän Maali odottava Parkkovilla 60 pinnaa, Staalilla 58. Vaarest maalipaikat on molemmilla huikeita, Staalillakin 66 ja Parkkovilla 62. Eli ihan mahtavia lukuja, että molemmilla on vaaralliset maalipaikat, ne vaarallisimmat maalipaikat, eli parhaat maalintekosektorit vastustajan maalineessa tai oman maalineessa, kummassa päässä on enemmän vaarallisia maalipaikkoja, kuin hän on jäällä, yleensä aika voitollista kiekkoa, jos se on yli 50, molemmilla yli 60 pinna. Eli yli 60 prosenttisesti tulee enemmän vaarallisia maalipaikkoja vastustajan päähän kuin omiin. Otetaan kaksi seuraavaa. MacDavid ja Oston Matthews. Nämä kaksi pistehirmaa, joku voi olla että miten sä nostat selkeä keskustelu No katsotaan. Katsotaan, mitä tämä syvä data kertoo. McDavid, korsi 59 pinnaa, Matthewsilla 54. Maalit McDavidillä tasakentällä, kun hän on jäällä, 89 maalia, omi 57, 60 pinnasta on toi, toi heidän toi, toi suhde. Auston Matthews 77 maalia, 50, on vastustajan 50 omiin, 60 pinnan toi maalien suhde. Maali odottama, McDavid 61 pinna, Matthews 54, vaarist maalipaikat, McDavid 65 pinna, Matthews 59. Niin McDavidilla on korsi 59 pinna, maalisuhde 60, Maali odottama 61 pinna, vaarist maalipaikat 65 pinna. Miten toi ei muka oi selkätrofin tasosta kiakko? Jos sulla on kaikki lähestulkoon pyöristetään nyt, no varresta maalipaikat on 65 pinnaa, mutta kaikki muut arvot on 60 pinnan luokkaa. Se pelaa 60 prosenttista jääkiekkoa. Joku voi ajatella, että mitä sillä on nyt väliä, mutta jos pitkässä juoksussa pelaat 60 pinnasta kiekkoa, eli 60 prosenttisesti enemmän on laukauksia vastustajan päähän, on vaarallisia maalipaikkoja, on maali odottamaan vastustajan päähän kun omiin, on 40 pinnaa, niin kyllähän sä pitkässä juoksua voitat pelejä. Se on ihan selkeä. Ooston Matthewsilla on korsi 5-4 maaliodottama 54 ja vaaralliset maalipaikat 59, eli vähän heikompi kuin McDavidillä, mutta silti reilusti yli 50 mennästäkin Ei ole enää sitä. Mä ajattelin, että näissä ollut edelleen semmoisia, että okei, hirveästi tulee vaarallisia maalipaikkoja omiin tai maaliodottama omiin on hirveä, että ne ei puolusta ollenkaan. Mutta onhan nämä hyviä lukemia, että McDavidillä on kumminkin haimainen Juket Hopkins, pakissa Bouchard, mikä nyt ei maailman paras puolustaa, ja silti sun vaarasten maalipaikkojen suhde on 65 pinnaa, niin onhan loistavia lukemia. Pakkohan meidän ottaa McDavid tähän selketrooppi keskustelu. Mä tiedän, siellä varmasti joitain ketä nyt ärsyttää. Mut ennen se on ollut mullekin semmoista, että okei, pelkästään parkkovit ja näet, nää tekee 120 pistettä, niin ei ne puolusta ollenkaan. Niillä plus, miinus, miinus, sata ja omiin tulee koko ajan ja niin poispäin. Niin se on ollutkin. Mutta pakkohan meidän noteerata, että jos McDavid ja Matthews on tällä kaudella nostanut tasoa noin paljon. Että ollaan tultu sieltä 50 kiekosta 60-65 pinnaa. Niin pakkohan meidän noteerata tämä. Nämä on tällä hetkellä McDavidin nämä kaikki arvot on itse asiassa Korsi on 62, äh, Parkkovilla on 58, McDavidilla on 59, joo. Maalit Parkkovilla napsun parempi, maali odottamaan, on McTavilla parempi, vaarallista maalipaikat on McDavidilla parempi kuin Parkkovilla. Niin pakko me ottaa mukaan mennään muihin tilastoihin. Parkkovilla tällä hetkellä äh, pelattuna niin 18, maalia tehnyt, niin odottamalla 23 maalia, 66 pistettä, ykkössyöttöjä 27, 32 pinnaa mahdollista jääajasta hän on jäällä. Jordan Stahl, maaleja 8, pistettä 26, Mahdollista jääajasta 25 pinna. Tämä on se, mikä heittää selkeästi Jordan Stahl mut, mulla pihalle tästä troff ehdokkuudesta Että mun mielestä tämä ei tule riittää. Hänen kaikki syvä data on huikeeta. Me nähtiin, että ketjuvertailussa hänen ketjut on siellä kolme ja neljä, kun verrataan kaikki hyökkäysketjut ja kokkaan pelannut yli 2,5 minuuttia yhdessä tasakentällisi, jotta saadaan ne, että kekka on pelannut 10 minuuttia yhdessä ja pelannut pari hyvää vaihtoa, niin on kärjessä. Kaikki tuommoinen pois. Otettiin ne ketjut, jotka pelaa enemmän yhdessä. 2,5 minuuttia oli rajan. Jordan Stalin ketjut siellä kolme ja neljä. Maalirot tämä kaikki tosi hyvä. Mutta mikä pudottaa Jordan Stalin tästä kisasta on selkeästi tämä, että jos kaikilla muilla on samoja arvoja syvän datasta, mutta sä oot tehnyt 26 pistettä, kun joku muu on sadassa pisteessä, niin kyllä meidän pakko ottaa ne tehopisteet huomioon. Jordan on loistava kolmosentteri Karolaina, heidän play plussiin, loistava kahden suunnan sentteri, pitää olla selkeä troffi keskustelussa mukana. Ilman muuta. Mutta jos sun tehopisteet on 26, vaikka sun odottama ja kaikki on plussalla, ja toinen tekee samalla lailla, sama syvä data, 80-100 pistettä, niin se ei vaan riitä. Verrataan Matthews ja McDavid. Matthewsilla on 80 pistettä rikottuna jo, öö, McDavidilla on, Matthewsilla on 80 pinnaa rikottuna jo, McDavidilla on 100 pinnaa rikottuna, heillä molemmilla tuonne jääaikaan tuosta 35 pinnaa mahdollisesta jääajasta, niin eihän me voida Jordan Stahlia ottaa enää mukaan tähän. Toiset tekee 80-100 pistettä jo nyt, runkosarja jäljellä, toinen 26. Sitten kun katsotaan vähän muita, pisteitä, ei pelkästään ratkaise, niin verrataan näitä muita tilastoja, mikä on mulle ainakin tärkeää että kahden suunnan kiekkoa, kun mietitään. Alexander Parkov tänä vuonna tällä hetkellä, kiekon riistoja 49, kiekon menetyksiä 27, vaan seitsemän kappaletta omalla alueella, aloitusprosentti 57. Jordan Stahl, kiekon riistoja 22, menetyksiä 25, omalla alueella 10 menetystä, aloitusprosentti huikea 58 pinta. Johan niin tämä parkkomiin suoritus ihan huikea, että sulla on melkein kaksi kertaa enemmän kiekon riistoja kuin kiekon menetyksiä. Ja sä et, sä et kumminkaan ole semmoinen sanjose, joka ei ole ikinä kiekossa ja väkisinkin riistää kiekkoja. Sä oot tosi paljon parkkomina kiekossa, mutta sä et menetä. Sä enemmän riistät kuin menetät. Ja kuinka paljon Floridalla on kuitenkin kiekko ollavassa. Jordan Stahl aikalla 50-50 riistojen menetyksen suhteen. McDavid ja Matthews, kun katsotaan McDavid, 59 kiekon riistoa, menetyksiä 64. Aloitusprosentti 51. Matthews siellä 69 riistoa, menetyksiä 44. aloitusprosentti 53 pinnaa. Eli nämä kiekon riistot ja menetykset selkeästi menee Sassan laariin. 49 riistoa, 27 menetystä, niin esimerkiksi McDavid on 64 menetystä, mutta mä en voi ihan tuomita suoraan noin kerta, McDavid on erityyppinen pelaaja. Se enemmän ottaa riskejä, haastaa kiekon kanssa, haastaa pakkeja, niin totta kai että menetyksiäkin tulee siinä. Mutta onko se nyt niin vaarallinen menetys, jos se tapahtuu hyökkäysalueella? Ei välttämättä. Hänen 64 menetyksestä vaan 13 on omalla alueella. Kaikki muut on keskialueella tai hyökkäyspäässä niin se kertoo mulle, että se haastaa paljon enemmän. Parkkovi ei ole ihan samanlainen, että se haastaa ja ottaa riskejä kiekonkaan. Ei välttämättä tule menetyksiäkään niin paljon. On Parkkovilla silti paremmat numerot, mutta ei voi ihan sillä tuomita McDavidia. Katsotaan taas tällä kartalla. Mulla on kahvi vaihtunut täällä. Mm. Ne, ketkä kuuntelee, niin menettää vähän tästä, mutta tämä kuvaaja on hyvä. Tässä on kaikki nytten, verrataan tätä neljää pelaajaa yksitellen, tässä on kaikki nämä Florida hyökkääjät, eli taas kerran tässä kuvaajassa, tuo taustalla näkyy erilaisia nhl joukkueiden lokoja, niin siinä on kaikki nhl hyökkääjät, jotka tänä vuonna on pelannut. Nyt on tuotu esille nämä Floridan pelaajat. Tässä kuvaajassa vasemmassa yläkulmassa, jos sun nimi on siä-sarakkeessa, sun hyökkäys on hyvää, puolustus on heikkoa. Jos sä oot vasemmassa alakulmassa, sun hyökkäys että puolustus on heikkoa, vähän niin kuin Nick Cassinson on tuolla puolella. Oikealla kulmassa hyökkäys on heikkoa, mutta puolustus on tosi hyvää. Siellä on esimerkiksi Ryan Lampard ja Kevin Stenlund ja kumppaneita. Luastari, ne on siellä ja jossa Jos sä oot oikeassa yläkulmassa, sun hyökkäys että puolustus on, niin kun, sun hyökkäys, että on loistava. Ja Aleksandro on just tuolla, missä on kaikki parhaat on hyökkäät tällä vuonna. Ainoa, joka hänen eellä on, on Vegasin William Carlson. Mä tarkistin ton niin William Carlson on eellä oikeastaan heti perässä toiseksi paras hyökkääjä Kahteen suuntaan on ollut Aleksander Parkkovi. Okei, tuolla ylempänä näkyy Edmontonin kuvaajas ja McDaviditsun muut. Niillä on korkeampi tuo hyökkäyspään osaaminen, mutta ne on lähempänä tuota rajaa, pystyrajaa, että se kääntyisi huonon puolustuksen puolelle. Että tuo Parkkovin paikka on oikeastaan paras mahdollinen, missä vois, voi olla. Sama kuin kuvaajaa verrataan sitten Jordan Staalin, se, se on juuri tuon viivan yläpuolella, missä on hyvä hyökkäys, että hyvä puolustus mutta tosi lähellä tota viivaa, että putoisi tolle puolelle, missä on hyökkäys huono, mutta puolustus on loistava. Eli hän ei ole ollut yhtä hyvä hyökkäyssuuntaan hyvä kuin esimerkiksi Parkov, joka äsken sitä tilastosta nähtiin. Mutta hän on edelleen tuo puolella, missä hyökkäys ja puolustus on hyvä. Katsotaan Edmontoni, Matt Davidi nousee esille tuolta. Se on erittäin ylhäällä tuossa kuvaajassa, on samassa lokerossa, hyökkäys ja puolustus on hyvää. Mutta hän on ihan tuo ylälaidassa, kerta hyökkäysarvot nostaa noita Arvoja niin paljon, mutta lähellä pystyviivaa, että se kippaistuole puolelta puolustus on heikko. Mutta ei vielä. Matthews vastaavasti on paljon lähempänä rajaa. Kohta pullahtaa toiselle puolelle, missä on hyvä hyökkäys, heikko puolustus, mutta on vielä edelleen tällä plussan puolella, missä molemmat on hyvää. Mutta ei ole selkeästi ollut niin hyvää Kiakkoa henkilökohtaisesti kuin näillä muilla. Että tästä kuvaista, kun vertailun tekee, niin Parkkovi on ollut selkeästi paras sitten tulee McDavid, sitten tulee Jordan Stalit ja Matthews viimeisenä. Katsotaan vähän näiden jälkeen, miten heidän peli on numeroiden valossa muuttunut viime kaudesta tähän kautta. Niin näette ainakin Matthews ja McDavidin kohdalla, miksi ne pitää ottaa selkeät keskustelun mukaan. Parkovin näette tähän, tämä on vähän sama kuin se normaali pelaajakortit, miten se jaksonen on käyty läpi. Tämä on vähän sama. Voidaan käydä tuossa Parkovista katsoa, että EV Tasa tasakentällisin maalipaikkojen luonti omille ketjukavereilleen vasemmassa pystysarakkeessa on viime kausi 68 peliä, oikeassa sarakkeessa on viime kauden plus tämän kauden pelit. Niin viime kaudesta tähän kauteen tämän kauden pelit laitettu päälle, niin maalipaikkojen luonti on parantunut 79 pinnasta 89, eli 10 pinnaa tullut paremmaksi. Maalipaikkojen esto omiin Parkkovilla viime vuonna 97, tänä vuonna 99, eli pystynyt jopa sitäkin parantaa. Ylivoima 100 prossaa kuuluu parhaimpaan yhteen prosenttiin koko liikassa, alivoima 72 pinnaa tänä vuonna, penaltis 80 ja finishing, eli viimeistely on tippunut 5-6 tänä vuonna 49 pinnaa. Tuohon toi ihan loistava tuo Parkkovin kortti, että sun maalipaikkojen luonti, oliko se näin, luonti on parantunut ja sun maalipaikkojen esto on ihan 99 tai 100 pinnaa ja ylivoima 100 pinnaa, eli Taas kerran, muistutan niille kekkaamasti uusia. Jos toi arvo on 100 pinnaa, sä kuulut parhaimpaan yhteen prosenttiin, kun verrataan kaikkia nhl hyökkääjiä Jos toi arvo on nolla pinnaa, sä kuulut huonoimpaan yhteen prosenttiin siinä alueella koko nhl hyökkääjistä Ja kaikki muut on sillä välillä. Jos sun arvo on vaikka 75 pinnaa, niin sä kuulut parhaimpaan 25 pinnaan ja niin poispäin. Parkkovin maalipaikkojen esto omiin 99 pinnaa, eli kuulut parhaimpaan yhteen prosenttiin koko liikassa, Estää maalipaikkoja omi. Ja siinä samalla hyökkäyspään avut on parantunut, ylivoima on satapinna, olivoima parantunut, niin ei, ei, tom, ei paljon parempaa korttia voi olla. Jordan stalla vastaavasti tähän. Nyt aletaan saamaan taas syvän datan kautta ero, ettei tuijota liikaa plus-minustilastoja ja pisteitä. Maalipaikkojen luonti Jordan Style 24 pinnaa viime vuonna. Tämän vuoden pelit mukaan se on parantunut, mutta se on 38 pinnaa. Miettikää, se oli 89 pinnaa. Jordan Staal 38. Maalipaikkojen Estoo omiin aivan sama oli viime vuonna kuin tänä vuonna, yhtä hyvä kuin Parkkovilla 99 pinna. Eli hän on loistava puolustussuunta. Ylivoimasta ei ole arvoa, alivoima 66 pinnasta, yllättävä heikko toi alivoima verrattuna 5-5 pelaamiseen omissa. Parkkovin alivoima oli 72 pinnaa, niin Staalilla on pinnaa. Viimeistely on heikentynyt hänellä 66-44. Eli Jordan Staalilla ei läheskään niin hyvät tilastot kuin Parkkovilla, jos katsoo syvää dataa. Parkkovilla oli kaikki se eihän topissa. Jordan on pelkästään se oma pää, maalipaikko on omi, mikä on tärkeitä avuja kolmosketjun sentteriltä, jos mennään pitkällä playereissa. Mutta se, että on no kaikki muut arvot on alempana kuin Parkkovilla, sä oot pistensä jäänyt 60 pinnaa, niin tuo Jordan Style pitää pudottaa pois, vaikka monista nostaa kisaan mukaan, niin ei, ei vaan riitä. Nämä numerot ei vaan valehtele, vaikka se tärkeä pelaaja onkin. Conor McDavid, katsotaan hänet, Maalipaikkojen luonti viuna 100 pinnaa, nyt se on 99, eli käytännössä sama. Maalipaikkojen esto omiin Conor McDavid. Viime vuonna 69 pinnaa, viime vuosi ja tämä vuosi yhdessä, tänä vuonna lukema 87 pinnaa. Eli 69 pinnasta parantanut 87 pinnaa. Kuuluu parhaimpaan 13 prosenttiin NHL-hyökkäjistä estää maalipaikkoja omiin. Siihen kun me lisätään 100 tehopistettä, niin miten mukaan me ei voitais McDavidia nostaa tähän selketroof keskustelua. En mä, mä, en näe mitään syytä, miksi ei. Eihän nämä numerot valehtele. 6, 7, 8, 7. Ei tuolla 69 prosentin arvolla niin olla selketroofissa, mutta 87 niin aletaan ole. Ylivoima 99, ei pelaa alivoimaa, finisiin ja kaikki muut on huikeita. Kaikki hyökkäyspään avut on lähellä 100 pinnaa, niin kuin kaikki tietää. Mutta maalipaikkojen esto, toistakymmentä pinnaa lähestulkoon parantunut. Ei muuta kuin tervetuloa keskusteluun. Oston Matthews, sama homma. Kaikki hyökkäyspään avut, totta kai viimeistelyt, maalipaikkojen luontioon 99 tai 100 pinnaa, ylivoima 84. Maalipaikkojen esto, Oston Matthews. Viime vuonna 37 pinnaa, ei ole voitu puhua selkeä Tänä vuonna 74 pinnaa, 38 pinnaa ylöspäin. Tämä on se mun pointti, mitä mä sanoin. Aikaisemmin me ei voitu puhua Matthewsista ja McDavidista ja muista. Ne teki pisteitä, mutta omissa soi. Vaarallisia maalipaikkoja omi. Mutta jos Oston Matthews on noussut 30, se on kuulunut huonoimpaan 37 pinnaan viime vuonna NHL estää maalipaikkoja omi. Eli heikoimpaan kolmanneksi. Ei voida puhua selketroopista. Parhaana puolustavana hyökkää. Tänä vuonna jo 74 pinnaa. Pakko meidän on nostaa häntä eilen. Parempi, hänellä on 74 pinnaa, McDavid on 87, Stahlilla 99, Parkovilla 99, maalipaikkojen Estoomi. Näillä muilla on vaan toi hyökkäyspää vielä parempaa. Että onhan toi Matthews ja McDavid Matt parantaneet että tuota oman pään peliä todella paljon, niin kuin me just nähtiin. Jordan Stalin rooli on ehkä hieman pienempi kuin esimerkiksi Parkkovi. Me voidaan Staalin kortti nostaa tähän esille. Niin mikä hänestä on, Hyvä nostaa esille on se, että hänen ketjukaverien taso on 60 pinnaa, kun vastustajan taso on 94 pinnaa. Eli Jordan Stalin ketjukaverien taso 60 pinnaa, vastustajan taso 94 ja silti maalipaikkojen esto omiin 99 pinnaa. Niin ihan loistava puustussuunnan pelaaja tuo Jordan Star. Sillä vaan puuttuu se hyökkäyssuunta, jotta voidaan puhua kahden suunnan sentterin. Jos jos vaan puolustuspään sentteri, niin sitten Jordan Stahl kävisi. Mutta kyllä se Parkkovi on kärkihevonen juuri tänään. Pisteet vaikuttaa myös. staalin, toi 26 pinnaa, ei tule riittää selkeä Että jos ne molemmat loistaa omaa päähän Parkkovi ja staali, toinen tekee 40 pistettä enemmän, niin on siinä iso ero. Matthews ja Matt David ajatellaan aika paljon siihen hard kisaan niin voimakkaasti, niin se ei, se ei, heitä heitä ehkä Parkkovi haastajaksi tarpeeksi. Ne varmaan saa niin paljon noita ääniä, niin harvaa antaa enää selkeä -ääniä. Yleensä tuo selkeä palkinto menee semmoista, joka on vuosia grindannut ja hakenut sitä arvostusta kahden suunnan sentterinä, ja niitä yleensä palkitaan, niin kuin se on ollut perkeron ja kumppanit. Ja pitää muistaa, että yksi parempi vuosi omapään suhteen, niin ei pidä ehkä tuoda Matthewsille ja McDavidille parhaata puolustus- tai kahden suunnan sentterin palkinto. Vasta yksi huippu, kausi kahteen suuntaan. Me nähtiin arvot, viime vuonna heikkoa, yksi hyvä kausi. Ei ehkä vielä riitä, vaikka se yhden kauden palkinto onkin. Mutta jos Parkovi on koko ajan siellä maalipaikkojen näistä omiin 99 pinnaan, niin kyllä Parkovi on juuri tänään se oikea valinta ja tulee sen palkinnon voittaa. Mutta mä haluaisin nostaa esille McDavidia ja Matthewsia, ettei unohdeta niitä. Ettei tueta vaan pistepörsit, okei, okay, 70 maalia tekee Matthews, mahtava kausi hyökkäyssuunta. Ne on loistavia omiin kanssa. Haluan nostaa tämän esille. Mä, mä nostaisin top nelikkoon tällä hetkellä varmaan sen, Parkovin, McDavidin, Matthewsin ja Jordan Stahl. Okei, onko siellä sitten se Robert Thomas tai joku? Eriksson, Ek ja kumppanit ei ne ole mutta toi on mun nelikko. Mikä järjestys sitten kolme muun osalta fine, mutta Parkkovi on tällä het hetkellä kärki selkeä kisassa. Mennään seuraavaksi vesinä trofipalakintoon, eli paras maalivahti. Eli nyt on käyty, kalderi menee, Ihan varmaan pedaarille selkeä menee parkkoville niin kuin pitääkin. Se on kaikissa tilastoissa riittävä hyvä. Ei kahta sanaa. Parkkovi on tämän vuoden paras puolustava hyökkääjä. Mutta mennään Vesinätrofi-palkintoon. Sekin on muista aika selkeä, mutta verrat verrataan sieltä muutamia veskareita. Vesina-trofi eri listoja on, mutta se on ollut kyllä jo pitkään tämä sama kärkiryhmä. Eli ykkösenä on Conor Hellepak, Winnipeg Jets kakkosena Vancouverin Thatcher Demko, sitten joillakin listalla on laitettu Jeremy Swayman, Jacob Markström ja jollakin listalla on laitettu Sergei Poprovskiakin sinne, mutta kyllä toi Hellepak Demko on se kärki, ei se siitä mihinkään muutu. Demko nyt vähän putos pois tästä kisasta, tämä vähän lässähti tämä kisakerta, Demko on pari viikkoa pois, ei tuu pelejä ja Hellepak pelaa samaan aikaan 4-5-6 peliä lisää, niin Toi Demkon loukkaantuminen oli semmoinen viimeinen naula, naula-arkkuun, että kyllä se hellepakto on kisan tulee voittaa. Mutta katsotaan veskarita kanssa, ja voi olla semmoisia ihmisiä paikan päällä, että veskari kiinnostaa, niin käydään nekin. Tässä on listaa parhaat, kellan korkein cold safe above expected löytyy tuolta oikeasta reunasta, eli Mä suomenna näitä itselle, että torjutut maalit yli odottamaan, eli kuinka monta maalia olisi pitänyt maali odottamaan tilanteisiin nähdä mennä enemmän, mitä on mennyt. Hellepakki on pelastanut 28 maalia enemmän kuin olisi pitänyt mennä. Temkolas on plus 20 maalia, Poprovski 19, Pinnikton 16 ja niin poispäin. Mutta tuossakin on selkeä ero jo Hellepakille, että sä oot toidunut 28 maalia yli odottamaan, niin se on, se, on, se on, loistava lukema. Kahdeksan parempi kuin Demkolla, niin se on kova lukema. Sitten kun verrataan näitä perusarvoja, tämä ei ole järjestyksessä, toin on tuon äskeisen todettujen maalien odottamaan järjestyksessä, mutta tästä näette, että Conor Helepakki, torjuntaprosentti 92,1, se on kaikista näistä paras tällä hetkellä silti, Päästettyjen maalien keskiarvo on 2,33, niin siellä ei ole oikeastaan kuin Poproski vaan napsun parempi 2,32, mutta tästä te näette hyvin tuo kolmas pyykällä, että tuo päästettyjen keskiarvo pitäisi olla 2,9 maalia Helepakille, mutta se on 2,33, eli se on 0,59 Pienempi, mitä tilanteet omaan päähän on, minkälaisia maalipaikkoja vastustajat saa. Hänen päästettyjen maalien keskiarvo pitäisi olla 2,9. Nyt se on 2,33. Kertoo, kuinka huikean kauden on pelannut. Kaikki muut tuosta top 6, niin toi toisiksi viimeinen pystysarake, GAA, Better Than Expected, niin hänellä on paras. Hänen on 0,59 päästettyjen maalien keskiarvo parempi kuin pitäisi olla muilla se on 0,4 ja 0,3, niin hänellä on melkein 0,6. Viimeinen pykälä, wins above replacement, eli hän on melkein viisi voittoa ottanut enemmän ryöstänyt, kuin tavallaan keskivertoveskari pitäisi torjua voittoa, eli hän on ryöstänyt pelejä 4,7 voiton Jollakin Joillakin se on 2,6, 3,4. Mutta on huikeat statsit tällä hetkellä Helepakilla, ei kukaan kilpaile hänen kanssaan. Torjuntaprosenteissa ihan kärkituntumassa, päästettyjen osalta kärkituntumassa, Päästetyt on 0,6 maalia parempi kuin pitäisi olla, se on 3,0 kellään muulla, niin ei, ei kahta rahaa. Muutama suomalainen tähän väliin näette, mitä heillä on mennyt. Luukkonen, 42 peliä, hieno pelimäärä. Hän on todennut 11,4 maalia enemmän kuin olisi pitänyt mennä. Annusella 7 peli, hänkin on 5 maalia plussalla, eli 5 maalia todennut yli odottaman. Lankinen on sitten siellä 54, 1,2. Kaapo Kähkönen siellä 56, 1,4 maalia. Saros siellä 61, minus 2,4 maalia. Hänen alkukausi näkyy näissä tilastoissa. Mutta Ukko-Pekka Luukkonen siellä 12, toisiksi 18 kovin lukema torjutut maalit odottamaan nähden 11,4 maalia plussalla. Hänellä on torjuntaprosentti 91,5. Päästetyön maalien keskiarvo 2,38. Odottamaan nähden melkein 0,3 parempi kuin pitäisi olla. Päästettyjen keskiarvo pitäisi olla 2,66, se on 2,38, eli pelännyt paljon paremmin odottamaan näin. Sama Annusella, okei, vaan seitsemän peliä, torjuntaprosentti 92,9, päästettyjen keskiarvo pitäisi olla 3,02, se on 2,3, eli 0,7, parempi kuin pitäisi olla. Eli on tosi hyvin pystynyt ryöstämään maalipaikkoja. Lankisella torjuntaprosentti 89, päästyt 3,1, se on heikkoa. Kähköisellä torjuntaprosentti 89, päästetyt 3,75, ei hirveä hyvää. Totta kai Sanjoseen jengi oli aika heikko. Saros torjuntaprosentti 90,7, päästetyt 2,8, ei mitään ihmeempiä arvoja siellä. Sitten jos me katsotaan vielä, kekkaalit torjutut maalit odottamaan nähden heikompia tällä hetkellä. Arvid Söderblom Chicago heikoin, hänellä on mennyt 17 maalia enemmän kuin olisi pitänyt. Toisiksi huonoin Joonas Korpesalo, ikävä kyllä, 42 peliä ottavassa, 15 maalia mennyt enemmän kuin olisi pitänyt. Siellä seitsemän myös on Antti Raanta seitsemänneksi eniten mennyt odottamaan nähdä. Hän on mennyt yhdeksän maalia enemmän kuin olisi pitänyt. Ville Husso siellä 15, melkein viisi maalia mennyt enemmän kuin olisi pitänyt mennä. Eli Korpisalo, Raanta, Husso, niin aika heikokkaudet ollut. Ei ole pystynyt loistamaan missään nimessä. Ja se näkyy näissä tilastoissa. Korpisalon, kun katsotte, 89 aika lailla. Päästetyt 3,3, odottamaan nähden miinus 0,4. Eli hänen päästettyjen pitäisi olla sen pohjalta, mitä paikkoja omiin tulee, 2,9 maalia, hän on päästänyt 3,3 keskiarvolla. Eli 0,4 huonompi kuin olisi pitänyt olla. Tosi heikkoja lukemia. Antti Raanta, todetaan 87, päästetyt 3, odottamaan on, että pitäisi päästettyjen arvo 2,55, niin hänkin on päästänyt 0,4. Maalin keskiarvolla enemmän kuin olisi pitänyt, eli tosi heikko lukema. Husso, prosentti 89, päästettyjen keskiarvo 3,55, kun odottama antaa, että sun pitäisi olla 3,2. Eli Husso Korpisalo-Raanta ei ole pystynyt tänä vuonna loistamaan. Katsotaan vähän laukaisumääriä kohti maalia. Siinä on hyvä nähdä, että Juuse Saros on ollut aika työllistetty niin kuin joka vuosi. Hänellä on tullut kuteja maalia kohti, toisiksi eniten 1519, Sorokkin on kärjessä 1573. Sian on vielä Pinnington ja Demko. Hellepakki on tälläkin listalla, eli hänet tulee paljon kuteja. Ei voi mennä sen taakse, että okei, huippujengi ei tule laukauksia maalia kohti, niin totta kai ne arvot on hyvät. Vähän niin kuin he, viime vuonna oli Ulmarkilla. Jengi oli niin hyvä, että jos tulee 20 laukausta maalia kohti pelissä, niin on siinä helppo loistaakin. Mutta Sorokkinille eniten kuteja, Saroksille sitten toisiksi eniten ja niin poispäin. Paras torjuntaprosentti parhaalta maalintekosektorilta, Jacob Markstrom, hänen torjuntaprosentti on 85,4. Kuvaajasta näette tuosta, että mistä alueesta on kyse. Eli ihan tuosta maalivahdin siniseltä alueelta ja vähän sen eestä, niin 85,4 on ollut torjuntaprosentti hänellä. Demko toinen, Hill kolmas, Ukko Pekka Luukkonen, hyvä nostaa esille. Kuudenneksi paras lukema, vaarallisten maalipaikkojen prosentti 83,5 on koko liikan kuudenneksi paras. Loistavaa kautta pelaa. Tälläkin alueella Hellepak samalla lailla kärjen tuntumassa siellä kahdeksan, niin ei tuosta kahta rahaa, että kuka tämän palkinnon pitää voittaa. Tästä näette vielä Hellepakin muita arvoja. Siinä on torta prosenttia ja kaikkea eri, eri maanintekosektorilta, vaarasta maanintekosektorilta, keskivaikeilta ja kaikkea, niin ne, kekä kiinnostaa, niin voisi topata tähän ja vähän katsella, ei käydä kaikkia läpi, mutta tässä on vähän lisää dataa mutta toi päästetyt 2,33, torjuntaprosentti 92,1, päästettyjen pitäisi olla puolimaalia heikompi, vai mitä se olisi, 0,7, 0,6 maalia heikompi, niin ihan loistava kausi. Demkolla myös hyvät arvot, näette tästä, päästetty 2,47, torjuntaprosentti melkein 92, mutta ei riitä, ei riitä millään tässä kisassa tuohon hellepakkiin, että Helpak johtaa tai on kärjessä ihan kaikilla mittareilla, mitä tässä katsottiin. Se on selkeä valinta vuoden vesina varsinkin kun tuo Demko loukkaantui. Hienoja kausia oli Popilla, Luukkosella. Joku kysyy, että jos Luukkonen raahaa tuon Buffalo poffeihin, niin onko Vesinaan mahkua, niin ei ole. Hellepaki demko Demkoon kärki kaksikko, se on selkeä. Mutta jos Buffalo repii tuonne playereihin, niin varmasti Vesinaan äänestyksessä top viiteen voi päästä. Mutta Hellepakki vie vietään, tämä se on selkeä, ihan niin kuin Parkkovi vie selkeän, Pedadi tuon Calder Trophy, niin nämä, nämä, nämä palkinnot aika lukossa, kun 500 peliä on jäljellä. Näissä tuskin tulee että mitään muutoksia tapahtuu. Hiu, huikea kausi helle Ihan kaikilla mittareilla, perustortaprosentit päästetyt odottamaan nähden kaikki, niin hattua päästä, mahtava kausi, ei ole kellään mitään pala. Huikea kausi häneltä, selkeä valinta, vuoden paras maalivahti. Ei 500 peliä tule sitä muuttaa millään. Se tulee ehkä seitsemän tai kahdeksan pelaa niistä, niin huikea eteenpäin paras puolustaja. Mutta ennen kuin mennään parhaan puolustajan, eli Noristrofin palkinto, niin käydään vähän suomalaispakkien pistepörssiä läpi. Tämä on muista hyvä väli tässä. Suomalaispakit ei kisaa Noristrofista, mutta ehkä on hyvä väli katsoa vähän, miten siellä mennyt. Voidaan nopeasti tuikata tähän tämä pistepörssi. Miro Heiskanen kärjessä odotetusti oli vähän loukkaantumisia, niin 58 peliä, 45 pistettä, plus miinus vaan plus kolme. Et aina puhutaan mahtavana kahden suunnan puolustajana, niin kuin se on, yksi kausi ei sitä muuta, mutta yllättävää, että plus miinus on vaan plus kolme. 45 pistettä, lasketaan tuosta nyt äkkiä, eli jos on tehnyt 45 pistettä, mä lasken tähän, pelejä on 58, jos se olisi pelannut täyden kauden, niin se on tuommoisen reilun 60 pisteen vauhdissa, eli jos olisi täyden kauden pelannut, olisi varmaan aikalla 60 pistettä tehnyt, joka on vähemmän kuin viime vuonna. Mä oon käyty aikaisemmissa jaksoilla läpi, että viime vuonna autuu kaikki tällaisia pelaajia yli odottamaan. Kaikilla oli kuumat lavat, 20 pinnan laukaisuprosentilla. Se nosti Miron syöttöpisteitä ja tehoja, Kerta hän ei ole hänen maalintekijänä, hänellä syöttöpisteistä. Tänä vuonna hyökkäjä tuli vähän alaspäin, niin Miron tehot on tullut siinä samassa. 60 pisteen pakki. Mä oon sanonut, mä en ymmärrä miksi ei pakelle jaata parhaan puolustavan hyökkäjän... Parhaan, parhaan puol kahden suunnan puolustajan palkinto. Et miksei heille ole. Siellä aina Miro, Sleivini, Mäkävo ja kumppanit. Siinä se olisi kisassa mukana. Hän pelaa loistavaa kahden suunnan kiekkoa. Mä me Miron syvä data, niin ne on ihan, ihan, ihan liikan kärkeä. Mutta tehopisteet ei riitä siihen palkintoon. Ikävä kyllä 60 pistettä ei riitä, kun kärki tekee 100 pistettä. Vähän tämä oli niin Jordan Stahl. Jos sä jäät 40 pinnaa kärjestä, niin, jos nekin pelaa kumminkin aika hyvää kahden suunnan lätkää, sä pelaat vähän parempaa, mutta jos siellä on 40 tehopistettä eroa, niin ei tule riittää. Sen pitäisi saada pistemäärät sinne plus 80, että voitaisiin edes ajatella. Mutta hieno kausi kumminkin, 58 peliä, 45 pistettä, tulee tietää tekee sen plus 50 pistettä tänä vuonna, olisi 60 pisteen vauhdissa. Esa Lindell, 69 peliä, 23 pistettä, mutta plus 13, Mirolla oli plus kolme, Olli Määttä on kolmantena, 17 pinnaa, Jokiharju 15, että aika kova tämä troppi on, että ensi vuoden siihen maajoukkueturnaukseen niin on, on, vähän kiekollisia pakkeja, on vähän pulaa, että jos paras pistemies on 45, sitten on 23 ja kolmanneksi paras on 17 pistettä, niin huh kärkipakit menee tuo kohta sadassa pisteessä, niin kolmanneksi paras on meille 17 pistettä. Jokiharju 15 pinnaa, Välimäki 14, Mikkola 13, Vaakanen 12, Hakanpää 12, Riistolainen 4, mutta on pelannut vain 31 peliä, Santeri Hatakka 10, 9 peliä vaan pelannut, mä jätin Matin palon pois. Eli 11 suomasta pakkia on pelannut, se on tosi vähän. mennään katsomaan Noristroffia sitten. Vähän kahvia. Avataan tähän taas alkuun ketjutasolla. Kekka on ollut parhaat pakkiparit tänä vuonna. Näette vähän. Eli taas minimi 2,5 minuuttia yhdessä, jotta saadaan ne pois. Kekka on 30 minuuttia yhdessä ja arvot on tapissa. Niin 2,5 minuuttia rajana. Näette tästä kohtaa, niin tosi osa on pelannut. pakkipari on pelannut 900 minuuttia yhdessä. Eli kyllä siihen silti mahtuu pakkipare. Että 250 minuuttia ei ole paljon. Niin Tasakentällisin parhaat pakkiparit. Eikon Pusain on paras 63-pinnasta kiekkoon, mutta siinä totta kai auttaa heidän mahtava hyökkäysketju McDavidin johdalla. Se nostaa heidän tota, maali odottamaan vastustajan päähän, se on 3,7, mutta odottamaan omiin 2,11 on kans huikea. Uusittu pari, Miro Heiskanen, Harli, 61-pinnasta kiekkoa, odottamaan vastustajan päähän 2,9, eli pienempi kuin tuolla Pusainin parilla, mutta omiin 1,8. Eikä loistavaa kiekkoa, niin kuin mä sanoin, jos me Heiskasen data käytäis läpi, niin se olisi ihan kärkiehdokas Norris Trophy joka vuosi. Pisteet laahaa. Odottama vastustajan päähän 2,9, omiin 1,8 maalia per peli. Omiin 1,8. Tosi voitollista jääkiekko. Heiskanen ja Harlin, mahtava pari, 61 pinnasta kiekkoa pelaa. Forsling Ekbound on kolmantena siellä, Slavin Burns, Slavin on kanssa joka vuosi parhaan kahden suunnan pakinkisassa olisi mukana, 58 pinnasta kiekkoa, Kulakdeshen Skafrikov Roy on siellä, Juuso Välimäki siellä on seitsemän, Arizonassa hienoa, 57 pinnasta kiekkoa, odottama omi 1,9 on ihan loistava. Josi on siellä sitten, Siegenteller Hamilton siellä 10, Taves Makar siellä 11, 56 pinnasta kiekkoa. Nostin tähän esille tosi monelle tämän vuoden Norristrofin kärkiehdokas Queen Huge hänen pakkipari on siellä 50, yli 2,5 minuuttia pelanneista, 51 pinnasta kiekkoa. Et liikaa ei saisi tehopisteitä tuijottaa. Et miettikää, Miro Harli siellä kaksi odottama omi 1,8 maalia. Huge Rownick siellä 50, 50 paras pakkipari. Omiin odottama 2,5, vastustajan vähän 2,7. Eli nippanapa voitollista kiekkoa 51 pinnasta. Jotain näillekin pitäisi antaa arvoa. Nyt me tuijotaan aina sitä pistepörssiä, että okei, Jujilla on viisi pistettä enemmän kuin Makarilla. Nyt no Jujsi on tämän vuoden paras puolustaja. Makar, Taves siellä 11 pakkien vertailussa. Jujs, Ronex siellä 50. Pistäkää mieleen. Mutta Miro loistava kausi, niin kuin Välimäällä, kaksi pakkia seiskan joukossa. Nyt käännetään sitten etu Jujsille. Toi maalienottamia kaikki kahden suunnan peli oli heikkoa hänellä. Mut nyt tulee hänelle etu. Tasakentällisin puolustajien pistepörssi. Queen Hughes on kärki. 48 pistettä tehnyt tasakentällisin. Morrissey toinen 42. Dobson 40, Jossi 39, Makar siellä 638. eli 10 pistettä vähemmän kuin Queen Hughes tasakentällisi. Onko se paljon? En mä tiedä. 10 pistettä on jonkun verran, totta kai. Et joku arvo sillekin on, Et Queen Hughes on melkein 50 pinnaa tehnyt tasakentällisiin, Makar melkein 40. Mutta tässä on parhaat pistemiehet tasakentällä, mikä pitäisi olla yksi kriteeri. Lähdetään vertailemaan tätä yhtä kaksikkoa, Makari ja Queen Judge. Me ei lähetä muita pakkeja vertaa. Tämä on kahden hevosen kisa. Okei, siellä pistepörsi, pakkien pistepörssissä on Josia ja Hedman aika lähellä, mutta ei, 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 ei Tämä on kahden hevosen kisa. Meidän ei tarvitse neljää pakkeja käydä läpi Tämä on kahden hevosen kisa. Me voidaan nostaa sinne Noah Dobson esille ilman muuta loistava kausi Islandersissa varmaan kolmanneksi parhaaksi, tai tullaan valitteen kolmanneksi, kolmantena. Josi Hedman erikoismaininnat, Miro, huippu kahden suunnan peli, mutta tehopisteet oli ja heikko, nostan silti esille. Mutta on kahden hevosen kisa, niin verrataan heitä. Makar Quinn Hughes. Tänä vuonna Korsi, Makarilla 53, Quinn se on 56. Eli pikkusen enemmän laukauksia vastaan päässä Quinn Hughesilla kuin Makarilla. Molemmilla kumminkin positiivista. Maalit, Queen huge, 62 pinnaa, Makarilla 55, eli kä Makarilla 75 maalia vastustajan päähän 61 omiin, Queen Hughesilla 95 vastustajan päähän 56 omiin. Maali odottamaan Makarilla parempi, 54 pinnaa kuin se Queen Hughesilla 53. Näistä numerosta me voidaan nähdä tämä. Eli maali odottama, se peli, mitä Makari pelaa, on parempaa kuin Queen Me nähtiin tuossa pakkiparivertailusta, me nähdään maali odottamasta, se on parempaa kuin Queen Maalierotus on taas sitten Quinn Jutsin puolella, eli 62-pinnallisesti ne tekee enemmän maaleja vastustajan päähän kuin omiin. Makaraisuus on 55, eli siinä on 7 prosenttia ero. Syy on siinä, että Vancouver on ampunut korkeimmalla laukaisuprosentilla tällä kaudella. Eli siellä on nyt se Dallas-efekti, mikä oli Mirolla viime vuonna. Kaikki hyökkääjät melkein ampuu 20-pinnan laukaisuprosentilla, kaikki menee sisään. Quinn Hughes ei hirveästi tee maaleja tekee jonkun verran, mutta hirveä määrä tulee tullut pisteitä syötöistä, jätkä tekee paljon maaleja, niin vaikka sun maali odottama, se peli, mitä sä pelaat, on 54 pinnasta, 53 pinnasta, mutta sun maali suhde on 63. Se on 10 pinnaa parempi. Mä yritän vielä kerrata. Se peli, mitä sä pelaat, sun odottama on 53 pinnasta. Se on heikompi kuin makarilla. Mutta se on niin ollut kuumat lavat, että pelaatte 62 pinnasta kiekkoa. Kaikki onnistuu tänä vuonna. Et jos toi oiskin siellä 57 ja 55, että kaikki ei mene niin kuin satutarinassa, niin tämä ero olisi ehkä enemmän Makarin eroksi. Vaarallista maalipaikat sama homma. Makarilla 54 pinnaa, Quinn-Juutsilla 52. Eikä Makarilla maali odottama parempi kuin Quinn-Juutsilla, Sillä vaarallista maalipaikat enemmän vastuujen päässä kuin omissa, mutta silti Quinn-Juuts on selkeästi, kun hän on jäällä, ketju on enemmän maale. Siihen vaan kaikki onnistunut tänä vuonna. Ei me voida vaan katsoa tehopisteitä, me vähän päittää katsoa, mitä se peli on ollut. Nyt on vaan kuuma kausi koko joukkueella. Odottamaan nähdään, että tehdään enemmän maaleja. Se on vaan fakta. Näen sen kertoo. Jos sulla vaarasta 52 pinnat, melkein 50 pinnasta kiakkoa, mutta maalisuhde on 62 prosenttia. Se on vaan. Se auttaa tällä hetkellä Quinn paljon. Tästä nähdään sitten seuraavaksi näiden kahden hepun välillä vähän eri arvoja. Keskimmäisessä kuvaajassa tummempi viiva on makarilla, haalempi on Quinn Maalit Maalit on makarilla vähän eduksi. Makari on nopeampi, enemmän semmoisia spurtteja tekee, luistelumatka on aika tasoissa, kovempi laukaus on makarilla, Ää, laukausia maalille enemmän makarilla, Queen Jutesilla on tuo hyökkäysalueaika on enemmän kuin makarilla vastaavasti. Tässä nähdään laukauksia, Makarilla 85 laukausta, Queen Youthsasta 60, makari on tehnyt 70 maalia, Queen Youth on 13, molemmat vetää 9-8 pinnan laukausprosentilla, ja nämä menee aika tasa isoja maalimääriä, Makar tulee todennäköisesti 20 maalia rikkoon, niin se on pakilana kova suoritus. Miten taas, missä nämä pelaa eniten? Hyökkäyspäässä Makari pelaa 43 pinnaa, Quinn Hughes 47 pinnaa. Siinä on etu. Keskialueella molemmat pelaa aika saman verran. Omassa päässä Makar 40 pinnaa, Queen Youth 37 pinnaa, eli enemmän hyökkäyspäässä pelaa Quinn Hughes kuin Kelmakar. Voi johtua siitä, että Kelmakar pelaa alivoimaa, Quinn Hughes ei enemmän laitetaan Queen ja hyökkäyspään aloituksiin kuin Kel Makaria. noita pitää myös vähän katsoa, missä se totuus menee. Katsotaan sitten näitä muita arvoja. Tosiaan, Queen Jutsi 13 maalia, Makaria 17, pistetä 76, 73, pisteen ero, eli ei hirveästi. Ykkössyöttö on aikalla saman verran, Queen 27, Makarilla 24. Molemmat on sen 40 pinnaa jääajasta, eli tosi isoja määriä. Mutta sitten päästään seuraaviin tilastoihin, mikä mulla kääntää tätä kisaa tietyllä tapaa makarineen. Mä tiedät, että moni ajattelee, että mä oon fanipoika, niin kuin mä oonkin. Mä oon päässä, mutta mä yritän löytää teille eroja näiden kahden pelaajan välillä, että te voitte päättää, kumpi on Norri Sarvonen. Että me vaan katsota pistepörssiä. Maali odottama, peli vaaralliset maalipaikat tuli makarineellä, mutta Vini Juutsin, on se jäällä, ne on tehnyt enemmän maaleja. Eli hänellä on vähän enemmän pisteitä, ollut vähän tehokkaampi. Jos me otetaan noriskeskusteluun keskusteluun moni aina sanoo, että pitää ottaa se puolustuspeli kanssa mukaan. No katsotaan näitä muita arvoja, vähän tärkeitä joukkuearvoja. Queen Hughes on blokannut 42 kiekkoa. Kel Makar on blokannut 115 kiekkoa. Et jos toinen blokkaa yli kaksi, melkein kolme kertaa enemmän kiekkoa kuin toinen, niin onhan se pelannut uhrautuvampaa kahden suunnan kiekkoa myös omissa päässä enemmän kuin kaveri. Jos Queen Jutsu on 42 blokkia, Kiel Makarilla 115, niin kääntyhän se Makarin eroksi. Takeaways, kiekon riistot. Queen Jutsu on riistänyt kiekkoa 35 kertaa, makario on 55 kertaa. Ei nyt ihan kahta kertaa, on puoltsa kertaa enemmän kiekon riistoja Makarilla kuin Queen Jutsilla. Kiekon menetyksiä. Queen Jutsu on 42, Makarilla 36, Makarilla on vähemmän kiakon menetyksiä kuin Queen Jutsilla. Hänellä on vähemmän omalla alueella menetyksiä kuin Queen Jutsilla Eli Makari, kieko riistoja 55, menetyksiä 36. Melkein tuplasti enemmän kieko riistoja kuin menetyksiä. Aika kivaa kiekkoa puolustajalle. Queen Hughes, riistoja 35, menetyksiä 42. Hän menettää enemmän kiekkoja kuin riistää kiekkoja. Onko siinä pelityylinen ero? En tiedä. Makarikin aika paljon nostaa kiekkoa maajalla ottaa riskejä. En voi siihenkään verrata tähän täysin. Mutta hänellä on puolta kertaa, melkein kaksi kertaa enemmän riistoja kuin menetyksiä. Quinn Juutsilla on enemmän menetyksiä kuin riistoja. Ja toinen blokkaa 115 kertaa, toinen 42 kertaa. Johan nämä arvot kaataa sen saavin ihan makarin puolelle, että se on okei. Okay, Molemmat on hyökkäyspäähän ihan rinta rinna, kolme pistettä ero pistepörssissä. on 4-5 peliä ja vähemmän, se tulee sinne se ero. Mutta omassa päässä kumpi on tärkeämpi joukkueelle? Tämä, joka blokkaa kolme kertaa enemmän, tämä, joka riistää kiekkoja, vai tämä, joka ei blokkaa ja menettää kiekkoja? Ottakaa tämmöisetkin ylös, kun teette sitä päätöstä. Katsotaan sitten muita arvoja. Keila Makarin kortti tähän ekana. Miten on muuttunut viime vuodesta? EV Open on heikentynyt viime vuodesta. Viime vuonna se oli 76 pinnaa, nyt se on 52. Me nähtiin noissa arvoissa maalit, maalipaikkojen odottama ei ollut hirveän korkea. Ei ollut niin hyvä hyökkäys vähän kuin viime vuonna. 24 pinnaa tullut alaspäin. Eli taas vasemmalla on viime kausi, oikealla on viime kausi, että tämän kauden tilasto. Maalipaikkojen esto on edelleen 93 pinnaa, niin kuin oli viime vuonna. Hän loistava on oman pää. Ylivo on vähän heikompi, alivo on vähän heikompi, penalti se shooting on loistava. No Quinn Hughes tähän vierelle. Hänen maalipaikkojen luonti on mennyt 58-92 pinnaa. Eli hän loistava nousu tälle kaudelle. Makarin EV Offense oli 52, Juutsilla se on 92. Eli Quinn Hughes on ollut paljon parempi hyökkäys vähän tänä vuonna luomaan maalipaikkoja. Maalipaikkojen esto on parantunutkin Juutsilla, se on 81 tänä vuonna, kun viime vuonna se oli 70 pinnaa. Mutta muistetaan, Kel Makarin maalipaikkojen esto 93 pinnaa, Quinn Jutsilla 81. Että haluatko antaa enemmän painoa hyökkäysavulle vai oman pään Ylivoimaan Ylivoima on Quinn huikea 93 pinnaa. Huomakkaa, ei pelaa alivoimaa. Makari pelaa alivoimaa, Quinn ei pelaa. Se on mun mielestä myös iso ero, jos ajatellaan parat puolustajia, niin Makaria voidaan laittaa ylivoimaan, alivoimaan kaikkiin tilanteisiin. Quinn Juts ei riistä kiekkoa, ei blokkaa, ei pelaa alivoimaa. Ja laukaisu on parantunut myös Jutsilla. mitä te haluatte arvottaa, tässä? Nämä on ihan selkeitä datoja, nämä on, on, ihan tilastoja, nämä ei valehtele. Avataan kartalla nämä pakit ihan samalla kuin hyökkäjä täskä. Keil Makar, kun avataan pakit tähän, niin Keil Makar kuuluu tuohon lokeroon, missä on hyvä hyväkkäys, hyvä puolustus. Selkeästi ollut paras pakki, tähän nyt selkeästi, mutta ollut paras pakki tämän vuoden Coloradon pakeista. Hän on tuolla hyvällä puolella, sitten kun otetaan Queen Youth, niin ne on aika lailla kaksi Mariaa vierekkään. Queen Youth on ollut ehkä napsun parempi ihan tuossa vierekkäin. Heillä löytyy myös Philip Rounekki plussalla, mutta siellä on aika monta pakkia myös tuo alapuolella, missä hyökkäys on heikko. Eli ihan tuossa kartalla molemmat pakit on ihan vierekkäin. Että miten te haluatte sitten rakentaa tämä? Mun mielestä Makari on parempi pelaaja overall. Riistää kiekkoja, ei menetä kiekkoja blokkaa kuteja, pelaa alivoimaa. Oman pään peli on paljon parempaa kuin Mutta hyökkäyspään osaaminen tänne on ollut vähän heikompaa. Ja niin haluatte sitä antaa tolle sen painoarvo ja toi on paras puolustaja. vaan onko se Yugi, jolla on enemmän pisteitä, mutta häneltä viedään enemmän kiekkoja kuin riistää. Ei pelaa alivoimaa, ei blokkaa kuteja, mutta on taas tasakentällisin eniten pisteitä. Overall toistaiseksi eniten pisteitä, okei, joukkueen kuumat lavat on auttaneet liikan paras laukaisuprosentti heillä, se nostaa hänen pisteitään. Mutta syvässä datassa Makarille parempi se maali odottama, vaaristen maalipaikkojen suhteet, Juutsin ollessa jäällä, hän on taas enemmän maaleja kuin Makarella. mitä te haluatte? Moni on laittanut ne säännöstykset Quinn Juutsin napsu 4, 68 pistettä, Makari 52, kun oli NHL-komin toimittajalta kysely. Noah Dobson oikeutusti siellä kolme, jos ja herman on saanut ääni, niin kuin pitää. Just toi viisikko siellä tulee ole. Mutta tämä kaksikko ihan selkeä, kuka sen voittaa. Mutta kumpi tässä nyt niin on oikea? Te voitte syyttää muuta, mä menen colorado -laseella. voi olla. Mä oon koko kauden sanonut, että Queen Jutsen pitää voittaa, se on ollut parempi. Mä oon joka kerta Instassa sanonut, että Queen Jutsen on parempi, sen pitää voittaa. Mutta nyt kun mä katoin ja lähdin tutkimaan näitä arvoja, niin moni arvo nostaa taas Makarin osakkaita, että se pelaa myös omaa vähän tärkeää kiekkoa, riistää kiekkoja, blokkaa kuteja, niin nostanko mä sen ylemmäs vai onko se vaan Quinn use kerta, sulla hyökkäys vähän, vähän, parempi? Mä en tiedä. Mä veikkaan, että se käy sillä tavalla, että äänestäjät haluaa vaihtuvuutta, niin ei taas valitte makaria, ja valitte sen Queen Hughes, jolla on ollut huikea kausi. Mä otan häneltä pois. Jos hän voittaa, niin en mä sano, että ei, eikö kuuluisi voittaa. Jos tänään pitäisi äänestää, niin jos multa kysyttäisiin, mä varmaan itsekin laittaisin siihen lappuun Queen Hughesin nimen. Todennäköisesti. Mutta mä nostaa, ettei katsota vaan pistepörssiä, että okei, okay, tuolla on plus 15, tuolla plus 12, se on tehnyt neljä pistettä enemmän, niin toi on paras. Et, sit, pff, mä vaan tuon teille sen tiedon, te saatte itse päättää oman päätelmän. Olisi kiva kuulla teidänkin mielipiteitä, vaikka kommenttiketju, että kekkä on teidän. Hei, laittakaa ne, kekkä vielä tähän asti jaksoa. Laittakaa näiden pohjalta teidän päätös. kekka on teille paras selkeä troffi, Kuka on teille selketrofi kärki? Kuka on teille vesinä kärki? Kuka on kalder kärki? Kuka on paras puolustaja teille? Onko se Queen Jutes vai Kelma Tai jos teillä on jotain muuta tilastoja tuoda tähän tueksi, niin kertokaa. Mä, mä mielellään kuulen kommenttikentästä, että hei, mä oon eri mieltä, Queen Jutes on tehnyt tätä ja tätä. Mielellään kuule. Mä oon vaan mitä mä havainnoin. Mä tuon teidän tietonne. Mutta siinä ei Norris -trofi, Se on vielä kesken. Se, että... Jos tänään näistä niin varmaan Queen Youth voittaisi, mutta jos tuo Makarin vaikka nyt saisikin kuuman kauden hän välillä ja menisi vaikka 50 pisteellä Queen Youthin ohipisteessä, niin kääntääkö sen peli voi olla? Että se, tämä peli on vielä auki, tämä Norris. Se on, se on, se on kallellaan ehkä Queen Youthille, mutta se on vielä auki. Et tämä loppu, loppu kertoo, kumpi saa pisteitä, niin se ehkä ratkaisee se. Mut siinä oli pakkia. Mennään sitten katselemaan yhtä tärkeää palkia ennen kuin mennään siihen yhteen ehkä kirkkaammasta ja kovimmista kisoista, eli Hart eli tämän kauden arvoikkaan pelaajakeskusteluun. Ihan niin kuin pakkien osalta käydään suomalaisyökkäjät läpi. Nopsain näette vähän, miltä Suomi Pistepörssi näyttää. Kärjessä Mikko Rantanen, 68 peliä, 90 paunaa juuri tällä hetkellä. Tulee rikkoon 100 pistettä ilman muuta. Plus 12 on tehotilastossa Aho, 74 pistettä plus 23, hieno lukema. Parkkovi 66 pistettä plus 23, Hintsi 56 pistettä plus 2, hienoja plus lukemia. Hintsi pakko sanoa pieni pettymys, alle piste per peli, 67 peliä, sentteri 56 pistettä, niin ei ole matkalla, matkalla mihinkään tykkikauteen. Totta kai hienoja lukuja, mutta jos mietitään, että 67 peliä, 56 pistettä, jos pelaa 82 peliä tuolla vauhdilla, niin se on 68 pistettä, niin ei mikään hirveä tykkikausi. Teuvo, 47 pistettä, 5 miljoonaa yli palkka, ei varmaan tule ensi vuonna kyllä saamaan samaa rahaa. Matselli, hieno kausi, 46 pistettä, ei ole mitään kakkoskauden kirousta tai krapulaa, 46 pistettä on loistava lukema, tulee rikkoa 50 pistettä tänä vuonna. Mikael Kralnud, kumminkin josessa vaan, miinus 10 tehotilastossa, yllättävän hyvä lukema, pisteitä 44, pelannut vähän vähemmän otteluita. Tolvanen 34 pistettä, Haula 31 ja Lundell 28. Tuo Lundeli on pettymys, mä sanoin kauden aina kossa, että nyt pitää parantaa, pitää nousta sinne 40-50 pisteeseen, riistää se kakkosentteri roolisilta, Sam Nyt sä oot tehnyt 28 pistettä, et tuu rikkoon 40 pistettä millään. Taas tulee se 30 pisteen vuosi, sut varettiin ihan ykkös, Ykköskierroksen kärki oliko siellä 11-12. Varmaan haettiin kakkosentteriä parkkovin taakse. Saat taas se 30 pisteen mies. Florida on kumminkin ihan kärkijengi. Ja Silti sä pystyt tekemään, että Mikael Kraal, okei, okay, isompi rooli, 44 pistettä, Haula 31. Näilläkin on enemmän kuin sulla. Ja mä haluaisin, että se nousisi ainakin 40-50 pisteeseen kakkosentterin rooli, mutta ei riitä vaan. Lehkonen, 24 pistettä, mutta vaan 31 peliä. Saman verran pisteitä, mutta tuplamäärin yli pelattuna. Kotkanimi 24 pistettä, Kapanen 19, ensi vuonna en tiedä missä pelaa. 60 peliä 19 pistettä, niin ai ai ai. Luostarinen 19, Puustinen 37 peliä, ollut hieno piristysruiskettua Pittsburghissä. 16 pistettä ja plus 4. Armia 6 paunaa, kakko kanssa 47 peliä 14 pistettä, niin 10 maalia, mutta hei oikeasti kakkosvaraus NHL, 47 peliä, okei sä et loukkaantuneena, mutta 14 pistettä. Mitä sä kesällä pyydät niin 14 pistettä. Reitsiösin tasossa joukkueessa, missä oot pelon ykkös- ja kakkosketjuakin välillä, pitkiäkin pätkiä, 14 pistettä. Et hei, 14. Juuso Pärssin on tehnyt 12 Näsvillessä, Patrik Laine 9, tota ei ollut paljon pois, pelannut vaan 8 peliä, Kiviranta 9, että miettikää nyt Joel Kiviranta Colorado nelosketjua 52 peliä, tein 9 pistettä. Kakko on tehnyt 14 pistettä. Joel Kiviranta ja Kaapo Kakko, 5, pistettä eroa pisteissä. Huh. Aika on, on nuori pelaaja, mutta mä olisin halunnut treidin johonkin tuossa siirtorajalla. Ylönen 7 pistettä, sitten siellä on paljon yhdessä pisteessä, Järventi ja Merellä, Kupari, Pyyhti ja Koppanen 0 pistettä. 27 hyökkäjä löysin kekkaan se tänä vuonna pelannut. Siinä ei Suomi piste Mennään Hard eli NHL arvoikkaamman pelaajan kilpailun kerta. Tämä on siis, jos joskus on hella ja paistinpanta kaikki kuuma, niin nyt nämä helottaa ihan tulipunasena. Tämä kisa on, en muista, koska on näin hullu, Hard kisa. Että joku huippupelaaja ei mahdu top kolmikko, mistä valitaan se voittaa, tai on se kolme, kolme parasta, niin yksi huippu tippuu pois. Yleensä siellä on yksi tai kaksi vaihtoehtoa, kolmas sulla on vähän, no joo, otetaan toi mukaan. Nyt sulla on neljä. Ja taas kerran olisi kiva kuulla sitten, että mitä te mieltä, kuka voittaa. Mutta sukalletaan tähän arvokkaimman pelaajan palkintoon. Hulluin kisa pitkään aikaa. Siellä listat vaihtelee. Jollakin listalla McKinnon on kärki, Kutserov toinen, McDavid kolmas, Panarin on mustahevonen. Toi Panarin niin ei tummahtuu tähän listalle. Jollakin listalla McKinnon on kärki, Kutserov toinen, Conor McDavid kolmas, Ooston Matthews neljäs. Lähetään sukeltaan tää läpi. Otetaan nämä parhaat ketjut, osa näistä näkyy jo, mutta otetaan kaikki pelaat huomioon. Paras ketju. Jos ei riittänyt selketrofissa McDavidille, miten kisassa. Paras ketju tänä vuonna. Haiman, McDavid, Nuket Hopkins, 68 pinnasta kiekkoa. Kymmenneksi paras. Niitä, on pelannut 2,5 minuuttia yhdessä, tasakentällisin nais nice, Matthews Marner 58 pinnasta kiekkoa. 12. Haakelpoint Point Kutserov 58 pinnasta kiekkoa. McKinnon, se on Rantasen, Druinin ja Nitsuskin ja Rantasen kanssa, pelaa kans 56-57 pinnasta kiekkoa. Eli ei hirveitä eroja näillä ole. Kärki on kova, Matt 68 pinnasta mutta sitten Matthews Point, Mackinnon kaikki pelaa 57-58 pinnasta kiekkoa, niin aika sama. Sitten jos mennään pistepörssiin. McKinnon juuri tänään on se kärki, 116 pistettä Kutserovilla, 114. Ensyönä se voi muuttua taas toistepäin, mutta huomakkaa, McKinnon plus 28, Kutserov plus 2. Plus-minustilastollekin pitäisi joku pieni painoarvo antaa, että jos sä oot 114 pistettä tehnyt, ja sun plus-minustilasto on plus 2, miten se voi olla plus 2? on kolmantena 106 pistettä on hienon kirin tehnyt, plus 29 hänelläkin, Pasternak neljäntenä 96 pistettä, Panarin viidentenä 93 pistettä, Mikko Pistepörssin kutonen on tosi kova, 90 paunaa, Nylander 87, mutta miinus yksi, kattokaa toi Nylanderi. Jos Matthews on siellä 10, 82 pistettä, 5 pistettä vähemmän, hän on plus plus 22, William Nylander miinus yksi. JT Miller Kahdeksantena 87 pistettä, try 86 ja Matthews 10,82. 82. Mutta tästä te näette, Mäkkin on McDavid, Matthews, kaikki plus 20, yli plus, ka, yli, plus tilasto on yli 20 maalia plussalla. Kutserov plus 2, se, se on, pieni ero kuitenkin. Tasakentälsi, me käytiin läpi, nyt muistutetaan. Eniten pistetä tasakentälsi, ettei vaan ne ylivoimapisteet nosta, otetaan tämäkin huomioon. Mäkkin on tehnyt eniten 74 pistettä. Kutserovi kans, 71 pistettä tasakentälle. Miten se voi olla plus minus tilastossa plus kakkosessa? Mä en ymmärrä. Matt David kolmantena 70 pinnaa. Sitten tulee Pasternak, viidentenä Matthews 57 pinnaa. Panarin, Brandon Heikel on seiskantena. Mikko Rantanen kahdeksantena 53 pistettä tasakentälle. JT Miller 9, Trisaitel 10, Nylander, Marner, Crosby 1213. Mutta tämä sama nelikko on top 5 myös tasakentällisen. Tästä me ei saada eroja hirveästi. Mäkkinön on Kutsero, McDavid, Matthews. Kaikki on top 5 tasakentällisen tehdyissä pisteissä. Katsotaan syvä data. Löydetäänkö sieltä eroa niin kuin löydettiin pakkien välillä. Otetaan Kutserov, Mäkkin on eka kertaa ollut nyt kaksi kärkihevosta. Kutserovin korsi 54 pinnaa, Mäkkin 56, McKinnon on etu. Maalit Kutserovilla 52 pinnaa. Tehnyt 90, tai hänen ollessa jäällä tasankentällisin, ne on tehnyt 90 maalia omiin 82, eli tuo prosentti on 52 just plussalla. Mäkkiin on tasakentäisiin 99 maalia, omiin vaan 66, maalisuudet 60 pinnaa. Ja pitähän tälle jot, joku painoarvo antaisi, toinen on plus minus plus 22 ja toinen on plus 2. Maalit, toinen pelaa 60 pinnasta kiekkoa, maalisuhteessa toinen 52. Onhan se etu Mäkkiin tässä. Maali odottama 55, Mäkkinillä kutsurilla 50. Eli kutsuru pelaa ihan 50 pinnasta kiekko. Omiin tulee paljon maaleja. Se näkyy tässä toi plus minus plus kakko. 50 pinnasta kiekkoa toinen pelaa, 56 pinnasta lähestulkoon toi kiekko. Vaarest maalipaikat, mäkkinillä on jäällä, on 60 prosenttia vastustajan päässä, kutseroilla 53. Niin kyllähän tämä syvä data kääntää näiden kahden välillä Mäkkinen tätä taistelua. Vaarest maalipaikat 60 pinnaa, maali odottama 55 pinnaa, maalisuhde 66, tai 60 pinnaa, toisella on nippa yli 50 pinnaa. Näkyy plus-minus tilastossa. Niin, jos nämä tasapistot on siinä tasoissa, niin pelkästään tämä kääntää tällä hetkellä tämän McKinnonille. Sulla on eniten tehopisteet, sulla on eniten plus, ö, tehopisteitä, sun plus-minus on parempi, sun syvä data on parempi. En mä voi kutseroville välttämättä antaa tätä, mutta katsotaan, mennään eteenpäin. McDavid ja Matthews, me otettiin tämä jo aikaisemminkin, mutta näette vielä tässä uusintana. McDavidin korsi 59, Matthewsilla 54, maalisuhde McDavidilla 60 pinnaa, Matthewsilla 60. Eli kaikilla muilla tuo maalisuhde on 60 pinnaa, paitsi Kutserilla 52. Maali odottama McDavidilla 61 on huikea, Matthewsilla 54, McKinnellä oli 55 ja Kutserilla 50 vaarista maalipaikat, McDavid huikee 65 pinnaa, paljon enemmän ja maalipaikkoja vastustajan vähän kuin omiin. Matthews 59, McKinnon oli 60 ja Kutserov 53. Tämä taas kääntää myös sen, että pitäisikö se McDavid ottaa paljon korkeammalle. Sen syvä data on kaikista paras. Ja se on pistessä vähän vaan taaempana. Että pitäisikö se ollakin McKinnon, McDavid, sitten Kutserov ja Matthews. Katota. Sitten otetaan näitä pistettä tähän tosiaan. Mäkki 6 16 pistettä, Kutserov 114, McDavid 106, Oston 82, tehnyt selkeästi eniten maaleja, 55 maalia, Mäkkin on tehnyt 42. Mutta me voidaan vielä käydä tähän tuo tasakentällisin, mä otan huomioon tämän, kun hirveästi nostetaan sitä, että Matthews jos tekee 70 maalia, niin pitää olla automaattinen hartrofi hänelle. Okei, se on sensatiomainen kausi, mä en kiellä sitä. Mutta tasakentällisin, jos katsotte vielä, Matthews on tehnyt kotaan ylivoima pois 40 maalia tasakentälisin, Mäkkin on 32. Ei siinä kuin kahdeksan maalia eroa, tasakentälisin. Että se on kahdeksan maalia vain jäljessä. Mutta tehopisteissä on eroa sitten toinen on 82, toinen 16. Kaikki pelin tilanteet otetaan huomioon, niin maaleissa on eroa 13 maalia. Mutta pisteissä on melkein 40 pistettä. Et voiko ne maalit niin paljon, että sä oot tehnyt kolme oli enemmän kuin toinen, mutta olet pisteessä 40 pinnaa jäljellä, niin keikattaa se Hartin selkeästi Matthewsille. Sitäkin mä vähän kyseenalaista. Ykkössyöttö ja Mäkkinä 38, Kutserva 42, Matthew 51, Matthewsilla vaan 18. Kaikki pelaa aikalla saman verran jääajasta noin 35 pinnaa, Mäkkinä eniten 37. No sitten katsotaan muita arvoja taas niin kuin pakkien osalta. Matt, katsotaan eikö nämä blokkien määrä. on blokkaa 56 kutia, kutia tänä vuonna. Kutserov 28, Conor McDavid 32, Oston Matthews 76. Koko liikan hyökkääjistä viidenneksi iso lukema. Miettäkää, Oston Matthews blokkaa viidenneksi eniten kiekkoja koko NHL hyökkääjistä. Ja se on tuommoinen taitopelaaja. Tämä nostaa hänen osakkeita hirveästi mun silmissä. Et sä blokkaat koteja. Okei, se on yksi osa-alue, mutta silti. Sä oot 76 kiekkoa syönyt, niikitä 6 28. Kumpi pelaa tärkeämpää, uhrautuvampaa peliä? Kiakon riistoissa, otetaan se seuraavaksi. Mäkkin on 33, Kutsero 50, McDavid 60, Oston Matthews 70 Kiakon riisto. Siellä kolme koko tilastoissa. Blokeissa viides, riistossa kolmas. Loistavaa kiekkoa. Kutserovilla eniten kiekon menetyksiä 83. Totta kai pelaan sitä rohkeaa, hyökkäävää pelitapaa on paljon kiekossa. Mäkkinillä 70 menetystä, McDavidillä 66, Oston Matthewsillä vain 45. Eli nämä arvot kallistaa tämän pelin taas Matthewsin puolelle. Blokeissa viidenneksi korkein lukema, riistössä kolmanneksi korkein lukema, menetyksiä vaan 45, kun Mäkkinillä 70, Kutservilla 83, Mäkkinillä 66. Sen riistot ja menetykset on selkeästi, melkein tuplasti enemmän riistoja kuin menetyksiä. Kun nämä muut taas on toistepäin, melkein tuplasti enemmän menetyksiä kuin riistoja. Tämä kallistaa tämän pelin Matthewsille. Mennään taas kartalla käymään. Neitän mä tähän kartalle. Hänen hyökkäyspään osaaminen se nostaa hänet tonne puolelle, missä on hyvä hyökkäys, hyvä puolustus, mutta nippa nappa. Ei paljon vaarita, niin toi puolustus on, tai kääntyy tolle puolelle, missä puolustus on negatiivista, eli nippa plus plussan puolella. Nikita Kutserov, se on nyt tuo toisella puolella. Kutserov on tuo puolella, missä on hyvä hyökkäys, mutta heikko puolustus. Voidaanko me hänelle antaa hartroffi? Hän kuuluu kategoriaan, missä on Hyvä hyökkäys, heikko puolustus. Liittääkö ne tehopisteet nostaa hänet arvokkaimmaksi pelaajaksi? Nyt puhutaan Hartroffista. Ei paras pisteiden tekijä, arvokkain pelaaja. Sun puolustuspeli on heikko. Sä et putoa viivalla väärälle puolelle. Mennään eteenpäin. Conor McDavid on taas tuo kans plussan puolella, missä on hyvä hyökkäys ja puolustus. Selkeästi tuo ihan korkealla. Paljon paremmat arvokku kuin Kutserovilla. Matthews on kanssa samalla alueella vähän missä toi McKinnon. Eli just plussan puolella ei ole tuo puolella missään puolustus heikko. Niin voidaanko me Kutserov valita? Hän ei ole pistessä kärjessä, ei ole tasakentäisin kärjessä. Kaikki nämä blogit, riistöt ja nämä olisi häntä päässä. Mäkkinen on pistessä kärki, tasakentäisin kärki. Matthews johtaa maalipörssiä. McDavidin syvä data on parasta. Tämä on aika mielenkiintoinen, että kenet sä valitet näistä. Katsotaan, Mäkkin on miten se on muuttunut viime vuodesta. Kaikki hyökkäyspään avut on ihan kärjessä edelleen, samalla kuin viime vuonna maalipaikkojen luonti 99 pinnaa, viimeistely 99, ylivoima 100. Maalipaikkojen esto on vähän parantunut, se oli viime vuonna katastrofi 5 pinnaa, eli kuuluu huonompaa 5 prosenttiin koko nhl Hyökkäin osalta tänä vuonna se on 18 pinnaa, se olisi vähän tullut paremmaksi. Nikita Kutserov samalla lailla hyökkäyspään avut ihan loistavaa, maalipaikkojen esto omiin viime vuonna 9 pinnaa, Tänä vuonna 7 pinnaa. Sitten kun me käydään tämä Conor McDavid. Me käytiin jo selketrofikisassa mukana. Samalla lailla hyökkäyspään avut kaikki ihan sataa pinnaa kuin McKinnellillä ja, ja Kutserovilla. Mutta maalipaikkojen esto on noussut 87 pinnaa. McKinnellillä maalipaikkojen esto on omiin tasakentäisiin 18 pinnaa. Mä oon kattonut kaikki pelit, se on katastrofi omi. Kutserovilla seitsemänsä pinnaa. Hänen plus-minus plus kaksi, se näyttää sen, että hän ei omaan päähän tee yhtään mitään. Mac Davidin maalipaikkojen esto omiin 87 pinnaa. Kuinka paljon parempaa omaan pääpeli ollut kuin tuolla yhdellä kaksikolla? Sama Matthews käytiin läpi 37 pinnasta noussut 74 pinnaan. Samalla hyökkäyspään voi on ihan loistava niin kuin muillakin, mutta maalipaikkojen on omiin 74 pinnaa. Niin, miten me ratkaistaan nyt tämä voittaja? Te näette tässä Tehopisteet ovat aika tasoissa. Okei, okay, mä on tehnyt maaleja, mutta se on pistensä jäänyt. Tasakentällisin tämä on top 5 kärjestä ryhmä. Syvä data ajaa Matt Davidia. Puustuspään pelaaminen, riistot, blokkaukset, Matthewsin peliä. Millä me ratkaistaan tämä? Matthewsin maalimääristä puhutaan, mutta jos jää alle 70 maaliin, niin mun mielestä ei ole asiaa harttiin. Siis 70 pitää rikkoa, on kuitenkin 40 pistettä jäänyt tehopisteistä niin ei me voida liikaa antaa painoarvoa maaleille, että jos sä jäät 40 pistettä tehopisteissä ja teet vaikka 65 maalia, niin ei riitä. Se on hieno maalimäärä, mutta ei riitä kerta. Mä muutkin on tehnyt huikeita suorituksia ja mä kiinnonikin tulee 50 maalia rikkoon, niin ja ei ole hirveästi maaleissa perässä, niin ei tule riittävästi 70 rikkoa. Mä toivon, että Matthews et rikkoo 70 maalia, mutta mulle toi hartti ei tule pelkillä maaleilla. Toki on ollut ainoa näistä neljästä, jolla on enemmän riistoja kuin kiekon menetyksiä, ainoa, joka blokkaa myös kuteja, ne on joukkueelle arvokkaita tilastoja. Ne no, on niitä arvokkaita pelaajan mittareita, ja just nähtiin, että toi oman pääpeli on parantunut. Niin, mutta... tää on vaikea, mua itsellekin koko ajan vaihtelee mielipidettä, noin oman pääpeli on parantunut, sä riistät ja blokkaat, sä teet paljon maaleja, et niin paljon tehopisteitä. Ah, oh, vaikea homma. McDavidin mä pudottaisin pois voittopaikalta. Huikea kausi siinä mielessä, että Edmonton oli pohjalla. Ne nousi sieltä kärjen tuntumaan. Parhaat taarevat, Huikea kausi on myös puolustussuuntaa. Siksi on mulla selkeä mukana. Näky, näky, nähtiin noissa prosenteista se syy. Mutta se on voittanut niin monesti, että nyt tämän kerran, kun ei ole ylivoimainen vaihtoehto verrattuna muihin, niin mä uskon, että äänestäjät ovat, niin, semmo niin äänestäjät ovat kuitenkin ihmisiä. Ja niihin vaikuttaa aiemmat valinnat. Joten ne valitsee ehkä parhaimmaksi ja pelaajaksi joku muu vaihteluna. Ei Michael Jordanika voittanut MPS joka vuosi, vaikka se oli paras pelaaja. Se oli katkera, ketkä on dokumentin kattonut, niin tietystä vuosista vaikka kun ei voittanut ja joku muu voitti se, vaikka hänen mielestään hän oli paras. Mutta ne on äänestä, ne haluaa joku muu välillä nostaa esille. Mä, mä David on voittanut niin monesti viime vuonna ja aikaisemmilla vuosina, kun on ollut niin paljon parempi rikkoa 50 pistettä. Ja jos sä teet 30 pistettä enemmän kuin 40 pistettä kuin muut, niin totta kai sä voitat. Mutta tänä vuonna, kun tehopisteet on ihan tasoissa, okei, se syvä data huikee, sen puolustuspään osaaminen on huikeeta. Siksi mä otin sen selketroffikin saa mukaan. Mutta mä en sille hartia voi tänä vuonna antaa. Kun kaikki muut on niin lähellä. Sä et ole johtanut pistepörssiä kertaakaan, sä et jyllää maalipörssiä niin kuin Matthews. Okei, sä voit rikkoa sen saavan syöttöpisteen rajan neljäntenä nhl pelaajana Vau, se on hieno, mutta ei, ei se pidä riittää hartroffia. Et, mulle toi vaikka... Se on pelannut kyllä hyvää omaa päähän, että mä en mä tiedä. Kutserevin puolesta puhuu toki tehopisteet, mutta myös se, että Kutsereva on tehnyt 40 pistettä enemmän kuin heidän sisäisen pistepörssin niin toisiksi paraksi Braden Point. 40 pistettä enemmän kuin Braden Point. Matt ei ole semmoista eroa rantaseen. Matthews on tehnyt vähemmän kuin Nylander-pisteet. Matt Davidillä ei ole try 40 pisteen Kutserovia Pointin ero on 40 pistettä. Ilman Kutserovia Tampa ei meisi playereihin. Ota tuosta Kutserovilta se 40 pistettä pois, niin tampaan ulkona. Se on ollut arvokkain pelaaja heillä. 40 pistettä eroa toisista parhaaseen. Sillekin on annettava arvoa. Mutta riittääkö muita vastaan, en tiedä. Totta kai, ei pelaa vastaavasti taas ehkä niin kuin kokonaisvaltaista peliä, kun Matthews on laituri, ei ole sentteri, sentterilläkin enemmän roolia. Sitten taas on Mäkkiin. sillä on eniten pisteitä, eniten pisteitä tasakentällisin, Syvä data on hyvää, maali 55 pinnasta, vaarallista maalipaikat 60 pinnasta kiekkoa, kolmesti ollut hard äänestyksessä top kolme joukossa viimeisen seitsemän vuoden aikana. Kolkutteleeko se äänestäjillä, että toi kaveri on kolme kertaa top kolme, kun se ei ikinä voittanut. Okei, okay, McDavid on muottanut niin monta kertaa, toi on ollut aina kolme joukossa, kolme kertaa ei ole voittanut. No pitäisikö nyt antaa hänelle ääni? Et varmaan toikit tuo hänelle vähän ääniä, mä uskoisin. Et nyt meni vaikeaksi. Kun tuo Matthews on pelannut kanssa niin kokonaisvaltaista peliä. Jos se rikkoo 70 maalia ja toi kaikki muu pelaaminen on hyvän niin ei se ole väärin, Matthews ikään voittaa. Mutta jos ei rikko 70, niin ei ole kisassa mukana. 65 maalia on älytö, jos rikkoo. Mä toivot että se tekee sen. Viime vuonna McDavid tekisi 64 maalia, niin varmaan haluaa sen rikkoa. 64 maalin rajan kerta. Silloin se meisi McDavidin ennätyksen ohi. Ovetskinin oma ennätys on 65 maali. Eli jos Matthews pääsee 66, niin hän rikkoo McDavidin ja Ovetskinin heidän omat maalikauden ennätyksensä. Mä toivon, että se asettaa rimaa korkeammaksi ja tekee ainakin 66. Jos tekee 70, niin hieno homma. Matt Davidi, 25 maalia, kun toisen kohdalla puhutaan 70 maalista. Kutcher ja Mackin on rikkoneet jo, tulee rikkoneen varmaan 50 maalia niin toi 100 pistettä on, on, kova suoritus, mutta mulle tällä hetkellä toi McDavid on varmaan näistä siellä neljä. Sen syvädata on parasta, Mut 25 maalia tekee varmaan 100 syöttöpistettä. Noin muut on ollut vähän parempi koko kauden. Kutser on ollut tärkeämpi joukkueelleen. Matthews on kokonaisvaltainen. Mulle varmaan toi ikävä kyllä toi McDavid on siellä neljä, mä en tiedä. Et, mä en tiedä. Loppu voi muuttaa kaiken, mutta jos toi McKinnon päätyy siihen, että se on pisteissä ykkönen, tasakentässä ykkönen, syvä data on parempaa Kutserovin, illasta toiseen Koloredon paras pelaaja, niin vaikka mulla on Koloredon lasit, niin kyllä se menee Kutserovin ohi. Tosi tiukka kisa tulee. Tämä on ainoa se kisa, mikä on loppuun ihan auki. Jos Tampa pullahtaa playereista pihalle, niin se on sitten siinä. Mut en mä, mä en osaa tässä itsekään vielä tietää, mitä mä tekisin, mutta kertokaa te, mitä te tekisitte te näitte nyt nämä tilastot, te näette syvän datan, pisteet, tasakentällisin pisteet, miten ketjut on pelannut, kaikki. McDavid, Matthews parantunut hirveästi omaan pään peliä, Mäkin ja Kutservo on aika heikkoja. Tämä on saman toistamista. Mä en tiedä, mikä mun järjestys on just nyt. Siksi pitää odottaa tämä loppu peliä. Kuka menee maaliviivalla vähän ohi muista. Jos Matthews ei rikos 70 maalia, niin se on niin kova suoritus, että sitten sun on pakko nostaa sinne kärjen tunto. Mutta jos se jää 62-65, hirveä maalimäärä, mutta jos sä jää 40 pistettä tehopisteeseen, sä oot ulkona. Jos tampaimme Pleijadehin Kutservon ulkona, tämä tää menee loppumertille. Mä en osaa sanoa just nyt kuka, jos tänään pitäisi nyt päättää tänään, se ei olisi Matthews, maalimäärä tee se ei ole Davidi se on Kutserov tai McKinnon. Just tänään niin mä varmaan äänestäisin McKinnonia. Hän on pistessä ykkönen, tasakentäisin ykkönen, Syvädataan on parempaa kuin ja plus minus plus kaksi, kaksi toisella on kaksi. Mutta 500 peliä voi muuttaa paljon. Tämä tää on ihan auki. Mut tässä oli nää, mitä mä osin käydä läpi. Palkinnot kisasta. Tosi mielenkiintoinen kisa. Jännä katsoa, miten päättyy. Joku toi jo ratkennut, osa ei. Jännitettävää riittää. Sitten päästään playereihin. Mä laitan lisää matkua reissusta. Kommentoi alle nyt, mitä sä lait mieltä palkinnosta, kuka voittaa minkäkin. Osallistu myös kirjoittamalla arvonta, valitko se kilpailu vai arvonta, en mä enää muista. Tilaa kanava, tykkää videosta, oot mukana. Lippisarvonnassa, Mäkkinonin niin nimmarilla, tällä hetkellä Pistepössin kärki. En tiedä, onko enää silloin, kun katsot video. Ota Instagram haltuun, tulee reissujuttuja sieltä, minkälaista on tuo NHL-peleissä sun muuta. TikTokit haltuun, kaikki vinkkaa kaverille. Kiitos vielä liveistä, olette loistavaa väkeä, on niin mahtava jutella teidän kanssa, pitää tehdä lisää livejä. olette mahtavaa väkeä ja niin tytöt, pojat. En mä voi kuin kiittää teitä. Nyt mä pistän homma pakettiin. You know the drill. Hetki menee, mutta pitäkää pää ylhäällä, näitä tulee lisää.